Tervehdys vaan kaikille. Nimi tosiaan Taureisen Saku Kouvolasta, täällä palomestarina. Ja tällä hetkellä nyt sitten tavoitteena olisi viedä tätä omaa aihetta eteenpäin näiltä osin. Ja iso kiitos kutsusta Palopäällystöliitolle, että pääsin tätä omaa aihetta esittelemään täällä. No, vähän taustaa kuka on, mistä tuun, niin ikää 44 vuotta ja olen lähtöisin tuolta Kesälahelta, syntynyt 3-vuotiaana, sitten siirrytty Parikkalaan asumaan vanhempien töiden takia ja 20-vuotiaana sitten pääsin tuohon Uttiin töihin, olin siinä 2,5 vuotta töissä ja sitten tuossa alapuolella näkyy noin muut tutkinnot, jotka olen suorittanut. Ja sieltä oikeastaan elämän varrelta, mitä nyt tähän ikään asti on tapahtunut ja tähän asiaan liittyen on havaintoja itse tehnyt, niin olen luonteeltani erittäin käytännöllinen ja sitä kautta olen kokenut, että siitä käytännön osaamisesta tähän aihealueeseen on ollut se suurin hyöty. Eli olen ollut erilaisissa työtehtävissä, joissa tätä aihetta on liipattu tai sitten koneita ja laitteita käyttänyt niin, että ymmärtää myös, että miten ne toimii, mitkä niiden käyttörajoitteet on ja niin edelleen. Ja sitä kautta sitten saanut ymmärrystä tähän esimerkiksi kuormausnosturmien käyttöön pelastustilanteessa tai sitten ihan vauriopuiden raivauksessa tai vastaavaa. Muuten työkuva päivystävän palomestarin tehtävät päivystysvuoroissa. Muuten palomestarin vastuulle tehtäviä kuuluu venekalustoa sisävesillä meillä Kymenlaaksossa ja vauriopuiden raivausta Putamisvaarassa oleva työskentely kaluston tarkastamisen, koulutuksen suunnittelun ja sen toteutuksen ja välinesuunnittelun ja sen koulutuksen osalta. Ja sitten lentosämmityspäälliköt tehtävät ja paljon muuta. Ja nyt kun palomestarin tehtävissä on ollut, niin siinä on ainakin itse huomannut, että tämä kouran käyttö on lisääntynyt meillä pelastustilanteissa ja kuormausnosturmien käyttö. Mutta siihen aihealueeseen tarvittaisiin paljon opetusmateriaalia vielä lisää, että kaikki ne kyvykkyydet, mitä kuormausnosturmilla pystyttäisiin hyödyntämään pelastustilanteessa, niin saataisiin koottua. Siitä päästään sitten tuohon ylätekstin otsikon kanettiin vielä loppuosaan ja en tiedä minne olen menossa. Eli ajatuksia on pää täynnä, paljon visioita ja innovatiivisuutta. Koitan miettiä aina uusia ratkaisuja ja tekniikoita asioiden suhteen, jotta asiat pystyttäisiin tekemään aina paremmin ja tehokkaammin ja ennen kaikkea turvallisemmin, niin en tiedä vielä, mistä itteni löydän. Toivottavasti 20 vuoden päästä samoista tehtävistä se on ainakin tavoite. Siinä lyhyesti oma tausta ja oma luonne, minkä tyyppinen ihminen on. Ei varmaan äänestäkin kuulee, että pientä ADHD-taustaa löytyy. No taustaa aiheeseen, eli puhutaan nyt sarakourasta ja yläontelopalosta ja niiden yhdistelmästä se onnettomuus ja palon hallintaan saaminen. Ja mistä se lähti tämä sammutus- ja raivauskouran ajatus, niin 2006 vuonna pelastajan vakava loukkaantuminen yläontelopalon sammutustyössä herätti itteni miettimään, että eiköhän tämä tekniikka pitäisi pystyä jollain tavalla muutoin tekemään kuin miesvoimilla köysien varassa. Kuljetusalalla työskennelleenä ja kuljetusalan perustutkinto taustalla ajatuksena plus sitten vähän maatilalla koneiden ja laitteiden ja mettätöissä erilaisten nostureiden ja hieppien kanssa työskennelleenä, niin itsellä alkoi heti visioita ja ajatuksia viriämään, että mikä se voisi olla, mutta oli vaikea löytää se reitti, mistä lähtee sitten jalostaa tätä ajatusta. Mutta käydään sitä hetken päästä vähän myöhemmin. Työturvallisuuslaki antaa meille osviittaa kuitenkin siihen kalusto- ja välineistön hommaamiseen ja sitä kautta antaa myös tukea sinne päätöksentekoon. Eli jos meillä on joku kone tai laite tai väline tai menetelmä, jolla voidaan työ turvallisemmin toteuttaa, niin ehdottomasti se väline ja laite on silloin ansainnut paikkansa suhteessa. Esimerkiksi nyt tämä kuormausnosturmien risukouran käyttö tai sarakouran käyttö
yläantelopalon sammutuksessa suhteessa, että köysien varassa tehdään sitä sammutustyöskentelyä ja savunpoistoaukkoa, niin jokainen ymmärtää jo heti, että nyt on turvallisemmasta välineestä ja keinosta kyse suhteessa siihen mieskohtaiseen työhön. No ensin kuitenkin me mietin sitä työskentelyä tai savunpoistoaukkoa puhtaasti ja sen tekemistä. Ja se ajatus lähti kasvamaan sieltä risukouralle. Eli kun puhutaan tukkikourasta, niin kynsiparin, eli kun on koura, on kourassa kynsipari ja kynsiparien välissä on yhdyssilta, niin semmoista kouraa käsitteenä ymmärretään tukkikourana. Ja risukoura taas, niin siinä on poistettu se yhdyssilta siitä kynsiparin välistä. Ja sitä kautta sitten pystytään paremmin ottamaan tartuntoja eri rakenteisiin sekä sitten eri tilanteissa eri kohtiin suhteessa sitten tähän tukkikouraan, jolloin esimerkiksi tämmöinen raivaustyö pelastustyöskentelyn yhteydessä on huomattavasti paljon sujuvampaa. No, yhtä lailla siitä jalostui sitten eteenpäin ajatus tähän sarakouraan, että kuinka me saataisiin sille yläontelotilaan johdettua sitä hienojakoista vesisumua tai jonkinlainen vesisuihku ilman, että kenenkään tarvitsee sinne yläontelotilan päälle mennä vesikatteen päälle seisomaan tai työskentelemään edes nostolavan nostokorissa. Niin sitten lähdin visioimaan sitä ja siitä sitten jalostui tämä sammutus- ja raivauskoura, jossa on nyt sitten nämä vesilinjat rakennettu ja siitä sitten hetken päästä myöhemmin tuolla loppudioissa. Vielä neljäntenä ajatuksena ennen kaikkea tämä valtakunnallinen henkilöstön resurssitilanne on myös tässä tämän työskentelyn ja kuorma-asustustimen hyödyn kautta tullut esille. Eli savusukellukseen rinnastettava kattotyöskentely palavarakennuksen katolla nimenomaan niin aiheuttaa meillä sen, että siellä pitää olla se pelastajapari, joka tulee olla savusukelluskykyinen, ja heille sitten suojapari, niin siihen sidotaan jo 4 henkilöä työskentelemään. Ja sitä kautta, kun näitä savusukellusvaatimukset meillä on sitä luokkaa, mitä ne pitääkin olla työskentelyä ajatellen ja työskentelyn niin rasuttavuutta ajatellen, niin meillä koko ajan se kykenevä henkilöstön määrä näihin tilanteisiin vähenee, joka tarkoittaa sitä, että sama työ pitää edelleen tehdä, mutta resurssivaje täytyisi korvata jollain toisella keinolla, ja tähän pieneen osaan koko pelastustoimen yhteen pieneen erikoisosa-alueeseen, niin tässä voisi olla nyt tässä sarakourassa yksi vaihtoehto, jolla tämä työturvallisuus saataisiin parannettua, plus että tämä henkilöstön resurssia ohjattua paremmin niihin tehtäviin, joissa sitä savusukelluskyvykkyyttä esimerkiksi tarvitaan. Mutta tässä on hyvä meillä hetki sitä asiaa pohtia. No, aiheeseen alustusta kuitenkin, että minkälaista niin kuin taktiikkaa ja tekniikkaa tuolla yläontelopalojen sammutuksessa nyt pääsääntöisesti pelastustoimissa niin kun käytetään yleisesti, niin ihan ilman koneita ja laitteita, esimerkiksi tikkailta käsin laitetaan pistosuihkuputki yläontelotilan päädystä tikkailta tai alapuolisista tiloista poraamalla esimerkiksi ylimmän huoneiston sisäkattoon reikä ja painamalla se pistosuihkuputki sieltä sitten sen välikaton läpi, eristeiden läpi sinne yläontelotilaa ja toteuttamaan sieltä myös sitä palon rajoittamista ja sammuttamista. Yhtä lailla nostokorityöskentely, sieltä suoritetut pistosuihkuputkien asennukset ensin ontelotilan päältä päin vesikatteen läpi niille sijainneille, jotka lämpökameratiedustelun perusteella on todettu, että minne sitä vettä tarvitsee, tai sitten rajoituslinjan tekona annettuun kohtaan ja sieltä sitten se työskentelyn turvaaminen siinä vaiheessa, kun savunpoistoaukkoa varsinaisesti ruvetaan sitten tekemään, mikäli sille tarve ilmenee. Eli jos se sammutusvaikutus pistosuihkuputkilla ei ole riittävä ja tarvii se yläantelo avata, niin sitten voidaan nostolavasta käsin se savunpoistoaukko myös tehdä. Sitten viimeisenä vaihtoehtona on tuo köysien varassa tehtävä yläantelotilan sammutus. Ja yhtä lailla siinä, ennen kuin sinne katolle mennään, niin se yläantelo pitäisi päässä heti jäähdyttämään esimerkiksi sieltä päätykolmiosta. Ja sitten jos sinne katolle siirrytään, niin jokaisen
metrin haluaisin ainakin itse varmistaa siinä katolle mentäessä, että mitä minä menen sitä lapetta pitkin eteenpäin, niin että siellä alapuolinen tila on jollain tavalla jäähdytetty ja sammutus käynnissä, esimerkiksi pistosuihkuputkilla, rajoittavilla putkilla siinä oman työskentelyympäristön osalta. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun se tilanne menee siihen, että se sammutusvaikutus ei ole riittävä ja ruvetaan sitä savunpoistoaukkoa tekemään köysien varassa ja moottorisahalla, niin jos ei sitä ympäristöä siitä ole varmistettu sillä pistosuihkuputkella, niin se palo heikentää alapuolelta niin paljon sitä kantavaa rakennetta, että on mahdollisuus pudota läpi, tai siinä vaiheessa, kun se savunpoistoaukko luukkuna saadaan valmiiksi, niin se kun putoo sinne alas, niin se pölläyttää sieltä kuumat ja mahdollisesti jopa syttyvät palokaasut sitten tämän pelastajan päälle, joka sitä savunpoistoaukkoa siinä tekee. No, aihetta on tutkittu. Ronkainen on tehnyt hyvän oppinäytetyön eri menetelmistä ja nimenomaan siinä oli pelkistetyt tilanteet kattorakenteista, joissa eri sammutustekniikoita testattiin ja sieltä itse sain ainakin hyvää materiaalia nimenomaan tämän oman kehittämishankkeen sekä sitten kehitystyön pohjaksi. Eli tuli siitä materiaalista ymmärrys, että mitä se yläontelopalo käytännössä tarkoittaa, mitkä sen lainalaisuudet on ja mitä tehtäviä siellä on, joista tulisi suoriutua. Yhtä lailla ymmärrys näistä asioista, joita voi jokainen näistä opinnäytetöistä myös lukea itse, on se, että miten esimerkiksi erilaiset sammutusmenetelmät sit soveltuu tuonne ontelotilaan ja miten yleensäkin se palo käyttäytyy siellä ontelotilassa. Ja sitten kun saa sen tietopohjan sieltä itselleen ymmärrykseen, niin voi ruveta pikkasen miettimään sitten, että miten sen hallinnan voisi toteuttaa. Se, että meillä on palo, niin jostainhan se palo aina johtuu, ja nyt siellä yläontelossa oleva palokuorma aiheuttaa meille sen haasteen, ja sitä kautta mitä enemmän sitä palokuormaa siellä yläontelotilassa on, niin sitä suurempi määrä sieltä irtoaa todennäköisesti lämmönvaikutuksesta niitä syttyviä palokaasuja, ja se palokaasun määrä, kun lisääntyy, niin myös paine kasvaa siellä yläontelotilassa, joka paineena sitten taas pyrkii työntämään sitä paloa aina eteenpäin ja levittämään. Ja siksi tämmöinen yleistysajatus ei aina pidä paikkaansa, mutta yleensä nämä tilanteet kuitenkin lähtee siitä, että palo syttyy alapuolisissa tiloissa, esimerkiksi huoneiston keittiöstä, ja siellä palo pääsee niin voimakkaaksi, että se rikkoo esimerkiksi ikkunan, ja ikkunan kautta purkautuessaan liekit ylöspäin kulkeutuu räystäslaudoitukseen tai vuorelaudotukseen, ja sieltä vuorelaudotuksen ja vuorelaudotuksen tuuletusraon välistä roiloa pitkin pääsee nousemaan sitten sinne yläontelotilaa vesikatteen alle ja aktivoi palon siellä vesikatteen alla ja synnyttäen sen yläontelopalon sinne. Ja sitä kautta sitten se palo voi olla yhteydessä siitä alkupalosta sinne yläontelopaloon, tai sitten voi olla, että sieltä keittiöstä se palo on palannut jo niin pitkään, että esimerkiksi välikatto on palannut puhki, ja sieltä se palo on siirtynyt sitten sinne yläontelotilaan alhaalta ylöspäin. Mutta mekanismi on hyvin tyypillinen näin edetessään. No, muutama sana pelastajan resurssien vähenemisestä. Eli ontelopalon sammutus vaatii yleensä sitä kattotyöskentelyä tavalla tai toisella. Ja tässä esimerkkinä nyt sitten meiltä Kymenlaakson pelastuslaitokselta niin muutamia lukuja, jotka kuvastaa sitä savunsukeltajien määrän ja kyvykkäiden pelastajien määrän vähenemistä vuosien varrella. Eli kohtuu radikaali pudotus meillä on käynyt tällä hetkellä 8 vuoden aikana. Eli otetaan tuolta toi 2015 luku esiin, jossa savunsukeltajien määrä on meillä ollut se 145 henkilöä. Ja siitä peilattuna vuoteen 2023, niin luku on meillä testattujen henkilöiden osalta ollut enää 96 henkilöä.
Ja näistä testatuista henkilöistä, niin heidän keski-ikä on ollut 37,7 ikävuotta. Ja sitä kun lähdetään enemmän vielä pilkkomaan sitten näihin savusukelluskyvykkyyksiin, niin 47 henkilöä noista 96 kykenee vaativaan savusukellukseen. 6 henkilöä kykenee perustehtäviin ja 43 henkilöä joko ei ole läpässyt sitä testiä tai sitten ei ole suorittanut näitä testejä. Ja ajatus nimenomaan on, että toi 145 henkilöä pyrittäisiin tavoittamaan myös vahvuutena myöhemminkin, mutta kuten luvut osoittaa, niin se kyvykkäiden henkilöiden määrä on ikävä kyllä laskusuunnassa. Ja siinä mielessä Kymenlaaksossa se tilanne meitä niin kuin on herättänyt, että me pyritään tukemaan näitä sopimuspalokuntia myös meillä yhtä lailla mahdollisimman hyvin suorittamaan nämä savusukelluskyvykkyystestit ja sitä kautta kannustetaan sopimuspalokuntalaisia liikkumaan ja tekemään työtä sen eteen, että se savusukelluskyvykkyys näissä vaativissakin tehtävissä tulisi sitten saavutettua. Yhtä lailla ikääntyminen aiheuttaa meille suurta painetta, eli vanhentuvat ikäryhmät meillä on lisääntyvä määrä työyhteisössä ja nyt sitten kun katsoo tuossa tilastoa 2021 ja 2024 mainittu palvelutasopäätöksessä, että pelastajien keski-ikä on tällä hetkellä 43 vuotta, mutta näistäkin niin sitten taas ääripäänä, niin siellä on niitä 50-vuotiaita 50% ja näistä sitten vielä, tai yli 50% on niin kuin yli 50-vuotiaita ja niistä sitten vielä 10% on 60 vuotta täyttäneitä, lähes 10%. Ja sitä kautta summa summarumin, niin henkilöstö vanhenee, on se sopimuspalokunta tai vakinaisen puolella, ja sopimuspalokunnissa henkilöstöresurssi vähenee niin pois muuttamisen takia kuin sitten ihan toimintakyvyn alenemisen takia. Ja sitä kautta tämä meidän resurssit vähenee, ja me ollaan herätty yhtä lailla miettimään, että millä nämä samat tehtävät pystytään edelleen hoitamaan pienemmillä henkilöstöresursseilla ja pienemmillä niin kuin savusukelluskyvykkyyksillä. Ja tämä meikäläisen työ on pieni osa tätä kokonaisuutta. No, jotta ymmärtää sen yläontelopalon sitten varsinaisesti, niin kannattaa pysähtyä aina miettimään vähän niitä taustoja siihen tilanteeseen, että mitkä ne on ne olosuhteet ja ne vaikuttavat tekijät siinä palossa. Niin tähän yläontelopaloon on ajatus samantyyppinen periaate kuin huonepalossa, suljetussa huonepalossa. Eli meillä on tietty suljettu tila, jossa se palo pääsee kehittymään, kertymään syttyviä palokaasuja ja lämpötila pääsee nousemaan, silloin on riittävä palokuorma ja sitä kautta se kehittymään, se palo on suuremmaksi ja lämpösäteily lisää sitä kautta sitten taas palokaasujen irtomista ja se lämmön takaisin kytkeytyminen sitten tehostaa sitä palon voimakkuuden kasvua. Mikä ero on sitten taas huonepalossa ja tällaisessa yläontelotilan palossa, niin nyt mietitään vaikka omakotitalo, Harja Kattonen, jossa on ontelotila kolmion muotoinen, niin siellähän etäisyydet on huomattavasti pienemmät suhteessa huonepalossa. Normaali huonepalo, sisähuone, niin siellä se lämmön takaisin kytkeytymisnopeus on huomattavasti paljon nopeampi just niiden lyhyiden etäisyyksien takia. Ja siksi se voimistuu melko nopeasti ja voimakkaasti myös siellä yläontelossa tämä palo. Niin kuin aikaisemmin sanoin, niin yläontelopalo harjakattoisissa omakotitaloissa on se fokus, mitä nyt tässäkin esityksessä nyt päällimmäisenä itse pidän semmoisena lähtökohtana, eli paloa, johon minä vertaan näitä kaikkia tekniikoita ja tilanteita, niin siksi haluan tällä dialla muistuttaa tätä niin kuin lähtökohtaa, mihin minä tätä vertaan nyt näitä omia luennonpitoa. Eli omakotitalo, Harja Kattonen, siitä
omakotitalon esimerkiksi sieltä keittiöstä, ikkuna rikkoutunut, palo edennyt yläantelotilaa, alapuoliset tilat on saatu sammutettua, alkupalo sammutettua ja se palo on edelleen siellä yläantelotilassa aktiivisena, joka pitäisi sitten saada haltuun. No, se palo kehittyy siellä yläantelotilassa siellä vesikatteen tai katemateriaalin alapuolella rajoittuen päätykolmioihin tai esimerkiksi siellä väliosastoiviin seiniin ja sinne pääsee sitten kehittymään palo kaikessa rauhassa. Ja tällaista tilannetta nyt sitten lähdettäisiin tällä Sarakooralla jatkossa hoitamaan. Tyypillisiä näitä yläantelopaloja, kun mietitään, niin mitä niin kun ajatuksia sieltä herää, kun se palo siellä muhii ja se palo pääsee kehittymään eri tavalla eri tilanteissa. Joskus se on vaikea havaita. Itselläkin on muutama keikka, missä on ilmoitus tullut kohteesta niin sanottuna tullasiraporttina, että palo ei ole vielä välipohjassa tai yläantelotilassa, että ei näy selkeää savunmuodostusta, mutta hetken päästä sieltä on tullutkin ilmoitus, että se on palannutkin jo läpi ja palaa tosi puhtaasti ja voimakkaasti. Eli sen havaitseminen voi olla vaikeaa, jos se pääsee sieltä aukkotekijän avustuksella purkamaan sopivassa suhteessa ne palokaasut ulos ja aiheuttamaan sinne hormi-ilmiön sinne ontelotilaan. Eli käytännössä se alhaalta päin pääsee ottamaan ilmaa sinne palotapahtumaan ja purkamaan vähän ylempää sitten ne kuumat palavat palokaasut sitten ulos ja sen voimakkaan lämmön. Se lämpö heikentää kantavia rakenteita ja katteen aluslaudotuksia, mikä pitää sitten taas huomioida yhtä lailla siellä työturvallisuudessa. Tärkeä ymmärrys on siihen, että kun se palo sinne yläantelotilaan pääsee, kun se on pieni, niin se myös voimistuu nopeasti. Ja vaikka se näyttäisi alkuvaiheessa, että tämä tilanne on ihan hallinnassa, niin se tilanne voi ryöstäytyä hyvinkin nopeasti ja se palo edetä nopeasti siellä yläantelotilassa ja laita niin, että ollaan vaarassa menettää koko se yläantelotila ja pahimmassa tapauksessa ne alapuoliset tilat myös sieltä. Ymmärryksenä kuitenkin sen rajatussa tilassa, kun mietitään sen palon suhteen, niin katemateriaali osittain vaikuttaa siihen, kuinka tiivis se on. Ja sitten siellä alapuolella olevat ne kantavat rakenteet ja rajaavat rakenteet, esimerkiksi onko siellä ollenkaan väliosastoja siellä yläantelotilassa ollenkaan, vai pääseekö se vapaasti siellä leviämään, kuten esimerkiksi vanhaa aikaa tehtiin rivitaloja, jossa oli täysin aukinaiset pitkältä matkalta olevat yläantelotilat, niin monta rivitalopaloa on nähty, jossa se palo on levinnyt koko rakennuksen osalle ja saatu poltettua maan tasalle, kun siellä ei ole ollut niitä väliosastointeja tehtynä. No, nämä yläantelopaloissa yleisesti tehtyjä virheitä, mihin itse olen törmännyt, niin osittain ehkä lauseet toistaa itseään, niissä on samankaltaisuutta, mutta jokaisessa on oma pointtissa. Tehtävät, joista tulee suoriutua, niin niitä ei aina tiedosteta näissä yläantelopaloissa. Eli ei muisteta, ei osata, ei ole opiskeltu, ei ole kouluttauduttu niin, että osattaisiin hyödyntää sen hetkistä kalustoa ja välineistöä sen palon rajoittamiseen tai ihan sen palon sammuttamiseen ja sitä kautta sen niin kuin kokonaissuoritukseen ei ole sisäistetty jonkinlaista valmista toimintamallia tai edes perusteita, että millä keinoilla voitaisiin tätä tilannetta hallita. Ja se on yksi vajaavuus ollut pelastuslaitoksella meidän suunnalla alkuvaiheessa, kunnes tätä koulutusta ja tietoa aloitettiin kunnolla levittämään ja panostettiin siihen jokaisen tiedon saantiin. Ei tiedetä ontelopalon lainalaisuuksia tai ne tulkitaan väärin. No, esimerkkinä nämä lainalaisuudet just nimenomaan tämän palon kehittymisen nopeudesta tai mahdollisuudesta vaikuttaa sen palon kulkuun, niin niistä, jos ei ole ollut tietoa tai ne tulkitaan väärin eri tilanteissa, niin voidaan aiheuttaa paljonkin haittaa. Eli tulkinnalla väärin esimerkiksi palokaasujen väri tai sitten tilanne ollaan katsottu, että se on riittävän rauhallinen, että voidaan vaikka sinne ontelotilan päälle mennä, niin se onkin ollut riskialtista
työskentelyyn sitten sen jälkeen. Ehkä tässä kärjessä muistutuksena pitäisi olla että noita palokaasuja ei aina muisteta jäähdyttää siellä yläontelotilassa, vaan lähdetään suoraan tekemään esimerkiksi sitä savunpoistoaukkoa. Tai sitten niitä tekniikoita, joilla sitä sammutusta siellä yläontelotilassa tehdään, tai yläontelotilaan tehdään, niin niitä välineitä käytetään väärin, eikä osata kohdentaa sitä sammutuksessa käytettävää vettä sit juuri sinne palopaikkaan, missä sen veden pitäisi olla vaikuttamassa, jotta se palo saataisiin haltuun. Hyvä esimerkki tästä on niiden palokaasujen tai omasta mielestään henkilö sammuttaa paloa, että maatasolla seisotaan työsuihkun kanssa, osoitetaan suoralla suihkulla sinne yläontelotilaan, vaikka päätykolmiosta, vaikka siellä pieni aukko oiskin, mutta kun se on suoralla suihkulla, se vesisuihku törmää johonkin kohtaan ja käytännössä valuu siitä kohti suoraan alaspäin, ilman että se hajoaa riittävän pieneksi pisaraksi, että sillä olisi sammutuskykyä ja jäähdytyskykyä sillä yläontelotilassa. Ja se vesi lammikoituu sinne eristeisiin, imeytyy eristeisiin ja sitä kautta ei ole sitten enää sammuttamassa sitä paloa. Kun esimerkkinä pistosuihkuputki, jos laitetaan yläontelotilaa alhaalta ylöspäin ja nimenomaan siihen kuumimpaan kohtaan vielä onnistuneesti ja se ylettää sinne palopesäkkeen luokse, niin se höyrystyy se vesi, jolloin se myös puolettaa sieltä sitä lämpötehoa ja se palo pääsee jäähtymään ja sitä kautta päästään vaikuttamaan siihen palon kehittymiseen merkittävästi. Paremmin mitä sitten sillä suoralla suihkulla maatasolta. Eli vettä laitetaan vain ja ainoastaan sinne, minne sitä pitää laittaa, missä sillä on vaikutusta. Eli ei summamutikasta. Sitten tehdään liian pieni savunpoistoaukko ja vielä väärään kohtaan, ja tuossa voisi olla vielä myös tuulin suunta huomioidaan väärin. Eli savunpoistoaukko, jos tehdään, niin se poistaa kyllä syttyviä palokaasuja ja lämpöä ontelotilasta, mutta jos se ei poista siinä tahdissa sitä pois sieltä ontelotilasta, mitä sitä muodostuu, niin käytännössä se aiheuttaa sinne hormi-ilmiön ja voimistaa sen palon kehittymistä. Ja jos tehdään väärään kohtaan savunpoistoaukko, niin voi olla, että se pääty, joka voisi olla pelastettavissa, tehdään sinne aukko, niin se palo ohjautuu nimenomaan sinne pelastettavan ja aukon suuntaan. Ja sitä kautta levitetään sitä paloa. Ja tuulen vaikutus, niin jos tehdään se aukko tuulen yläpuolelle, sinne lappeille, niin tuuli voi painaa sitä paloa ja levittää sitten sillä ontelotilassa, koska se painaa ilmavirtaa siitä aukosta sisälle ja sitä kautta levittää niitä syttyviä palokaasuja siellä ontelotilassa epäedullisesti. Ja ei osata välttämättä hyödyntää sitä välineistöä ja kalustoa, mikä meillä olisi käytettävissä. Esimerkkinä nämä Focknail-pistosuihkuputket. Erittäin päteviä, hyviä välineitä, kunhan innovatiivisesti osaa vain havainnoida sen rakenteen, että kuinka minä pääsen siitä sinne ontelotilaa vaikuttamaan sillä vedellä, joka sillä pistosuihkuputkella sinne voidaan kuljettaa. Ja sitä kautta sen tilanteen enemmän saadaan pelastustoimelle aikaa toimia siinä heti alkuvaiheessa, kun tämmöiset asiat osattaisiin huomioida. Yhtä lailla noi Cobra sammutinleikkurin käyttö siinä missä pistosuihkuputki, mutta savutuulettimen hyödyntäminen näissä puhtaissa tiloissa, joihin se palo ei ole vielä edennyt ja ne on edelleen umpinaisia, niin niiden ylipaineistaminen, esimerkiksi alapuoliset tilat rivitaloissa, viereiset huoneistot, jotka on säästynyt palolta, kun ne ylipaineistetaan, niin se palo ei etene niin voimakkaasti silloin sinne alaspäin ja sinne pelastettavissa oleviin huoneistoihin versus, että sinne ei tehtäisi mitään. Totta kai sitten tämä kuormausnosturmien ja nostolavan hyödyntäminen tämän yläontelopalon sammutuksessa, niin näitä kalustoja ja välineistöjä ei aina muisteta. On lukuisia muitakin välineitä, joita voidaan hyödyntää heti alkuvaiheessa, kuten jauhesammuttimet, heittosammuttimet myös näissä yläontelopaloissa, jos sinne vaan se pystytään se sammutus toteuttamaan, sekä sitten yhtä lailla ST-putki, mutta ne on aina tapauskohtaisia ratkaisuja ja harkinnan perusteella sitten tehtäviä asioita. No, jotta tämä johtamisen kannalta asia pysyisi yksinkertaisena ja semmoisena selkeänä, niin aina kannattaa miettiä, että mitkä ne tosiaan ne
toteutettavat tehtävät siellä kohteessa on, että mihin niitä resursseja pitää painaa meillä alkuvaiheessa. Ja pelastus on se kaikista tärkein. Eli pelastetaan ne henkilöt ja eläimet, jotka on pelastettavissa heti alkuvaiheessa, ja tehdään sen eteen kaikki työ. Ja sen jälkeen sitten huomioidaan tämä sammutus. Eli kun pelastus on toteutettu, niin sen jälkeen sammutushyökkäys, palava huoneisto ja pyritään se alkupalo sammuttamaan mahdollisimman nopeasti. Tukitoimina suojaparin muodostaminen, vesihuolto ja tukiyksiköt, eli nostolava, kuormausnosturimet, muut vastaavat, huoletaan sinne paikalle riittävä säiliöautoyksikkömäärä tai vesihuolto muuton vesiasemista ja niin edelleen. Ja sitä kautta varmennetaan se työskentely siellä kohteessa oman työturvallisuudenkin kannalta ja vedensaannin kannalta. Sitten leviämisen estämisenä, eli kuinka sitten saadaan se palo haltuun ja nimenomaan se omaisuus, jota ollaan menty pelastamaan sinne. Jos ei ihmisiä ole pelastettavana, niin sitten sitä omaisuutta, niin sen palon leviämisen rajoittamista alkuvaiheessa, kunnes se palo pystytään sitten totaalisesti pysäyttämään siihen haluttuun pisteeseen viimeistään, mihin ne rajoituslinjat on määritelty. Ja yhtä lailla sitten tarvittaessa määrätään se savunpoistoaukon tekeminen, jos se teknisenä ratkaisuna tukee meidän toimintaa. Mutta Kymenlaakson puolella meillä lähtökohta on se, että pyritään siihen, että sitä savunpoistoaukkoa ei tehdä vasta kun pelastustyönjohtajan määräyksestä. Ja syy on ihan se, että turhia vaurioita, rakenteiden hajottaa, niin kuin turhia rakenteiden rikkomisia ei toteutettaisi ilman, että se on välttämätöntä. Eli monta kertaa kuulee sitä, että palokunta tuli paikalle ja tilanne olisi ollut pelastettavissa, mutta palokunnan ansiosta sitten rakennus menetettiin joko vesivahinkojen takia tai sitten tämän oman työskentelyn takia. Niin ehkä tässäkin koulutusmateriaalissa nyt saatte vähän vastauksia siihen, että aina se työskentely, vaikka se näyttää vähän mielivaltaiselta ja isolta voimalta, niin sitä se ei välttämättä aina ole. Mutta aina kuitenkin se prioriteetti pitää itsellä mielessä selkeänä. Eli yläontelopalo, kun mennään sammuttamaan, niin se rakennus, jota sammutetaan, lähtökohta on se, että ihmiset pelastetaan niiltä alueilta, joilla alueilla ne on vaarassa. Joku korkeampi kerrostalo, siellä 2 ensimmäistä kerrosta voi olla sellaisia alueita, joista se pelastaminen ja rakennuksen tyhjentäminen on pakollista ja sitä alemmista kerroksista ei ole välttämätöntä, mutta sitten 1- ja 2-kerroksiset omakotitalot, rivitalot on sellaisia, joissa se koko kiinteistö tulisi lähtökohtaisesti aina evakuoida ja tyhjentää ja sitä kautta ne ihmiset pelastaa sieltä ennen varsinaista sitten muun painopisteen työskentelyn ajatuksella. Kakkosprioriteettina sitten se sammutus. Tämähän voi totta kai olla samanaikaisesti tämän pelastamisen kanssa, mikäli resurssit antaa meille sen myöten, ja rajoitetaan sen palon leviämistä eteenpäin. Sitten näissä yläontelopaloissa prioriteetti 3 on se yläontelotilan palokaasujen jäähdytys. Mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, heti kun resurssit antaa myöten ja nähdään, että se palo on aktiivisena siellä yläontelotilassa, niin se jäähdytys pitäisi toteuttaa mahdollisimman omatoimisesti pelastustyönjohtajan organisoimana, jotta ne turhat vesivahingotkin sieltä vältytään sitten, että sinne ei mennä sitten painamaan sitä vettä, jos se ei olekaan niin aktiivinen. Eli tiedustelun perusteella se sammutus- ja jäähdytystyöskentely aloitettaisiin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja siihen, jotta se toiminta olisi nopeata, niin itse ainakin suosin joko sammutinleikkuria meillä tai sitten tätä pistosuihkuputkien käyttöä. Ja nimenomaan sielläkin itse tulee annettua kyllä ohjeita, että mitä kautta voisin palavan ontelotilan siellä sitten saavuttaa. Mitä hyvää tuossa Fognail pistosuihkuputkissa on, niin siitähän löytyy niin hyökkäävä kuin rajoittava pistosuihkuputki. Katsotaan kohta tarkemmin, minkälaista suihkukuvioa ne tekee. Niissä on laaja kulma, suihkukulma nimenomaan siinä rajoittavassa, jolloin se tuottaa sitä hienojakoista vesisumua, joka siellä ontelotilassa sitten pääsee myös niiden ilmavirtauksien mukana kulkeutumaan sinne paloon ja jäähyttämään sitä paloa nimenomaan.
Niissä on omat jakoliittimet ja omat venttiilit, hanat, joilla pystytään jaksottaa sitä veden käyttöä. Ja tämä luo nyt sen mahdollisuuden, että niitä vesivahinkoja ei sitten toteutettaisi siellä kohteessa näiden pistosuihkuputkien välityksellä. Eli jaksotetaan sitä pistosuihkuputkien auki pitämistä esimerkiksi alkuun 2 minuuttia auki ja sen jälkeen 2 minuuttia kiinni. Ja seurataan, minkälainen sammutusvaikutus sillä pistosuihkuputken käytöllä meillä on. Ja laitetaan sitä vettä vain ja ainoastaan silloin, kun siitä on hyötyä. Eli jos näyttää siltä, että se palo on niin voimakas ja vettä laitetaan sinne, niin se rajoittaa ja leikkaa sitä palotehoa kyllä sieltä pois. Ja se on hyvä asia, mutta jos palo näyttää, että se rupeaa sammumaan, niin sitten heti katkaistaan se veden virtaus sieltä, kun on vaan mahdollista, jotta niitä turhilta vesivahingoilta sitten säästyttäisiin. No, se yläantelotila ja sen saavuttaminen sit eri tilanteissa, niin tuossa on kuvattu eri reittejä, mitä kautta näitä voitaisiin nyt sitten näitä pistosuihkuputkia sinne asentaa, mutta yksi minusta sieltä selkeästi puuttuu on se, että alhaalta ylöspäin tuolta välikaton läpitte ylös sinne ontelotilaan toteutettu jäähdytys ja sammutus muotona unohdetaan aika usein. Eli meillä olisi keinoja tai mahdollisuuskin ulottua sinne kohteeseen helposti, ei tarvita tikkaa tai tarvita työskentelytelineitä, ei mitään, ei nostolavaa eikä muutakaan vastaavaa, että saadaan ne pistosuihkuputket sinne, vaan ihan ne huonetilan, miettien normaali huonetilaa, niin se on se 2,5 metriä huonetilan korkeus, jolloin siihen ulottuu aika moni henkilö akkuporankoden kanssa tekemään sen reijän ja sen jälkeen työntämään esimerkiksi sen rajoittavan pistosuihkuputken siitä välikatosta läpi. Ja toi pistosuihkuputki on pituudeltaan kuitenkin sellainen, että se yleensä ylettyy menemään siitä eristeestäkin läpi, ellei ole sitten jotain 500-600 millisen eristepaksuus siellä, plus muut rakenteet siihen päälle, niin silloin sinne ei tavoiteta, mutta jos se on sen normaali rintamamiestalon tyylinen rakennus, ja siellä on se 400 milliä maksimissaan eristettä plus muu rakenne välikatossa, niin kyllä sinne ylettyy, ja sitä paloa saadaan rauhoitettua merkittävästi. Pistosuihkuputkien niin tyypillä, eli onko se hyökkäävä vai rajoittava, niin sillä on merkitystä, sitten, että missä kohtaa sitä sitten kannattaa käyttää. Tuollainen rajoittava suoraan harjakattoisen omakotitalon harjalta ylhäältä alaspäin, tai jos on pitkät lappeet, reunat, niin sinne molempien lappeiden molemmille puolille asentamalla saadaan katettua tosi laaja alue tuolla rajoittavalla pistosuihkuputkella. Hyökkäävä putki toiminut monessa palossa meillä ainakin päätykolmiosta, eli siinä heti alkuvaiheessa, kun nähdään, että palo on yläantelotilassa ja pyrkii leviämään ja voimistumaan, niin päätykolmiosta hyökkäävällä suihkutettuna, niin on sitä palo saatu rajattua. Ja erona tosiaan toi, niin kuin kuvakin näyttää, että toi rajoittavan suihkukuvio on tuommoinen pallomainen, pyöreä, sen halkaisija on sen 4 metriä ja sitten taas hyökkäävässä se suihkun kantama pituussuunnassa on huomattavasti paljon pidempi, mutta suihkukulma on kapeampi ja sitä kautta sitten sen palon sammutusta ajatellen siellä ontelotilassa, niin käyttötarkoituksella on ehkä sieltä päätykolmiosta parempi tuolla hyökkäävällä pistosuihkuputkella. No, otetaan kuvitteellinen tilanne rivitalosta ja siellä syttyvästä palosta, alapuolisesta tilosta, vaikka sieltä keittiöstä. Nyt palo leviää rikkoutuneen ikkunan kautta yläontelotilaa ja syttyy siellä yläontelotilassa oma aktiivinen palo. Palo alkuvaiheessa heti ensimmäisen pelastusyksikön osalta saadaan sammumaan ja se palo pääsee ainoastaan aktiivisena sitten kehittymään tuolla yläontelotilassa. Alapuoliset tilat, kun on evakuoitu, niin sen jälkeen mietitään, että mihin me tämä palo katkaistaan viimeisessä vaiheessa tai minne se lasketaan maksimissaan menemään ja mihin se pysäytetään sitten lopullisesti. Ja tuossahan teknisenä ratkaisuna näkyy ihan selvä palokatko, johon itse ainakin asettaisin sen viimeisen rajan.
Mutta rajoituslinjan pyrkisin asettamaan kohtuu lähelle siellä sitä ontelotilan aktiivisinta ja kuuminta kohtaa, joka lämpökameralla tai UASin lämpökameralla tiedustelun perusteella on havaittu, ja tekemään siihen pienellä suojaetäisyydellä sitten esimerkiksi nostolavasta käsin sen rajoituslinjan tekemisen, sekä sitten tuolta alapuolisista tiloista antaisin käskyn pistosuihkuputkilla sammutuksen tuonne yläontelotilaan. Yhtä lailla, jos siellä on niitä tiiviitä, puhtaita tiloja alapuolisissa tiloissa, niiden ylipaineistaminen, jolla estetään se palon leviäminen, tai hidastetaan sen palon leviämistä ainakin sinne alapuolisiin tiloihin, ja jos siellä on osastoituja väliosia sillä rivitalon yläontelossa, niin niiden puhtaiden osastojenkin osalta voidaan ylipaineistusta koittaa. Eli jolloin myös saadaan sitä ilmavirtausta, vastapainetta muodostettua sinne yläontelotilaan. Ja nyt vielä kertauksenomaisesti ajateltuna, että jos se palo on tuonne yläontelotilaan päässyt kehittymään ja siellä ei vielä sitä aukkotekijää ole, ja se pääsee vapaasti kehittymään se palo tuolla yläontelotilassa, niin sehän laajenee sieltä sen ilman paineen ja lämmön, tai niin kuin paine kasvaa lämmön vaikutuksesta sekä sitten sinne muodostuvien palavien kaasujen takia, ja siksi se paine kasvaa siellä ja pyrkii leviämään sinne pienempään vastapaineeseen nähden. No, savunpoistoaukon tekeminen sitten köysien varassa, niin tähän esimerkiksi meillä Kymenlaaksossa on selkeä näkökanta, että tämä on ainoastaan ja vain ja ainoastaan viimeinen vaihtoehto, jos se mitään muuta keinoa meillä ei ole. Eli ei pystytä alhaalta päin sammuttamaan, ei pystytä tikkailta sammuttamaan ja niin edelleen, niin tähän vain ja ainoastaan silloin ryhdytään, jos mitään muuta perustetta ei ole. Ja ajallisesti on liian kaukana muut tukiyksiköt, nostolavat ja kuormausnosturimet, niin Kymenlaaksossa tähän sitten viimeisenä vaihtoehtona tukeudutaan. Se vaatii kuitenkin esimieheltä ymmärrystä, että mikä se palovaihe siellä on alkutiedusteluna, nimenomaan ennen kuin sinne katulle mennään, ymmärrys siitä rakenteellisesta ratkaisusta, minkälainen se vesikate on, miten tukeva se on ja minkälaiset esimerkiksi rakenteelliset ratkaisut siellä sitten on toteutettu suhteessa palon vaikutukseen. Eli ymmärrys siitä suhteesta, että miten se palon vaikutus niihin kantaviin rakenteisiin siellä sitten vaikuttaa. Ja yhtä lailla katemateriaali, onko se esimerkiksi konesaumattu peltikate, niin kuin tässä kuvassa, vai onko siellä tiilikate, jonkinlainen muu asbestikate tai kovalevykate ja niin edelleen, niin niiden vaikutus siihen palon sisällä pitämiseen plus kantavuuteen on iso vaikutus. Tiilistä, jos sieltä lähtee ne 2x2 olevat ruodelaudutukset tai rangat menemään heikentymään palon seurauksesta, niin se tiilen paino jo itsessään on sen verran korkea, että se äkkiä sitten romahduttaa, kun siihen tulee pelastajan painoa päälle. Plus jalka voi mennä jo tiilen rikkoutuessa läpi siitä, vaikkei lämpö itsessään olisi heikentänyt. Muuten tiivis katehan pitää sen palon ja lämmön siellä sisällä, jolloin se myös pääsee vaikuttamaan esimerkiksi konesaumatussa peltikatteessa nimenomaan siellä alla hyvinkin voimakkaasti, ja sitä kautta ne kantavat rakenteet palaa heikompaan suuntaan nopealla tahdilla. Itse olen teetättänyt aika ajoin meillä eri talonpolttoon yhteydessä tai harjoitusten yhteydessä pyytänyt henkilöitä tekemään oikeissa kohteissa sellaisen savunpoistoaukon, jossa kattotyöskentelyn köysien varassa suoritettuna sellaisen aukon, kun he tekisivät oikeassa tilanteessa. Ja semmoinen keskiluku, mikä itse olen saanut aikaiseksi, niin se on se 50 senttiä leveän ja 70 senttiä korkean aukon, minkä keskimäärin henkilöt aina sitten tekee tässä kattotyöskentelyn yhteydessä, joka on aivan liian pieni jo normaali omakotitaloakin ajatellen yläontelopalossa. Se aiheuttaa ennemmin sinne sen hormi-ilmiön ja voimistaa sen palon, kuin että se ajaisi sen asian, mitä sillä haetaan sillä savunpoistoaukolla. Siksi esimerkiksi nyt täällä kuormausnostureilla, mitä on tehty savunpoistoaukkoja meillä, niin 3-4 neliöä on ihan ehdoton minimi
sen savunpoistoaukon kokona, esimerkkinä omakotitaloissa, jotta sieltä poistuisi riittävissä määrin sitä lämpöä ja syttyviä palokaasuja ja muuttaa sen palon avopaloksi siinä määrin, että se myös saataisiin sitten sammumaan. Joka tapauksessa se kattotyöskentelyn malli köysien varassa niin vaatii sitä harkintaa ja resursseja sitten. Eli se sammutuspari ja suojapari on minimi, joka sinne tulee varata, ja heiltä täytyisi löytyä sitten savusukelluskyvykkyys yhtä lailla. Ja näissä tilanteissa se palokaasujen jäähdytys korostuu, kun köysien varassa sinne katolle mennään sitä yläantelopalon sammuttamista ja savunpoistoaukon tekemistä toteuttamaan. Ja muistutuksena se pelastajan katon läpi putoaminen 2006, joka oli vakava loukkaantuminen, mutta onneksi henkilö kuitenkin on toipunut siitä hyvin. No, työturvallisuuslaista lyhyesti vaan se, että jo tuossa aiemminkin mainitsin, että se antaa tukea meille kaluston hankinnalle. Nyt esimerkkinä tähän Sarakouraan, niin nyt on löydetty uusi tekniikka ja keino, jolla tämä yläantelopalo voidaan saada hallintaan niin, että henkilöturvallisuutta merkittävissä määrin voidaan parantaa ja terveyden uhkaa työtapaturmien ja muuten osalta pienentää, niin siinä mielessä niin tämä antaa myös tukea nyt sinne päätöksentekoon. Eli kun osataan perustella oikein asiat, niin yleensä myös hankintaesityksetkin menee läpi, ja joskus tämmöinen laki suhteessa siihen käytännön elämään sidottuna voi olla edesauttava näiden hankintapäätöksien tekemisessä. No, käytettävät tekniikat sitten on savunpoistoaukon tekemiseen, niin lähdetään vertaamaan nyt 3 eri mallia. Eli mietitään sitä kuormausnosturimen käyttöä, nostolovan käyttöä ja köyden varassa tehtävää kattotyöskentelyä sen savunpoistoaukon tekemisessä. Niin mitä hyötyä nyt esimerkiksi kuormausnosturimessa on, niin vähäisemmät petausvaatimukset. Sen alustan kuitenkin pitää olla kohtuutasainen ja kaltavuus sellainen, että sen yksikön pystyy petaamaan ja se laite hyväksyy toiminnan omien tunnistimien kautta, että se ei ole liian riskialtista se työskentely sen laitteen käyttäjälle. Mutta ne vähäisemmät petausvaatimukset siinä on suhteessa nostolavayksikköön. Massat on yleensä pienempiä riippuen alustan tyypistä, ja ne on sitä kautta sitten myös yhtä lailla maastokyvykkäämpiä nämä kuormausnosturimet. Jos esimerkiksi puhutaan jostain 2-akselisesta tai 3-akselisesta, jossa on akseliväliöt lyhyet ja siellä on vaan esimerkiksi toi lavarakenteena ei ole mitään säiliöitä tai muuta vastaavia, niin se ajoneuvon massakin jää pienemmäksi. Ja sitä kautta se liikkuminen ja kyvykkyys liikkua maastossa on parempi. Kuormausnosturimessa resurssina 1 pelastaja riittää, mutta avustajasta, kautta, sammuttajasta ja sen kuormausnosturimen suojaavana suihkun käyttäjästä ei ole ikinä haittaa. Mutta tämän henkilön ei tarvitse olla savunpoistoaukkoa tehtäessä savusukelluskykyinen, vaan se on henkilö, joka kykenee ja osaa ja on saanut perehdytyksen ja käyttöluvan sille kuormausnosturimelle, niin hänen toiminta riittää käytännössä. Mutta heikkoudeksi meillä on osoittautunut se, että harjoituskohteita ja harjoitustilanteita ei ole riittävässä määrin suhteessa meidän kuormausnosturmien käyttäjiä ajatellen. Eli se osaamistaso on hyvin vaihteleva. Eli jokainen voi ajatella, jos meikäläinen menee paikan päälle, niin minulla on jonkinlaista ymmärrystä ja perustetta pohjalle, ja on myös niitä harjoitustilanteita hyvin monta, ja sieltä saatu kokemusta ja oppia suhteessa, että tulee pelastaja, joka tulee ensimmäistä kertaa sitä toteuttamaan ja suorittamaan, ei ole edes kertaakaan harjoitellut, niin se osaamistaso on aivan toista luokkaa. Jolloin se osaamistaso asettaa meille sen heikkouden tässä kohtaa. No, nostolava yhtä lailla ei sekään huono ole. Antaa turvallisen työskentelytason 2 pelastajalle. Toinen voi olla esimerkiksi kuljettaja, joka ohjaa sitä nostokoria, ja sitten on se pelastaja, joka suorittaa sitä työskentelyä, esimerkiksi tekee sitä savunpoistoaukkoa sinne katolle. Ja yleensä pistosulkuputket pystytään asentamaan täältä nostokorista käsin juuri sinne haluttuihin paikkoihin, minne ne halutaan, ja kuumimpiin pisteisiin, tai rajoituslinja asettamaan siihen linjaan, mihin se katsotaan parhaimmaksi. Ja näissä se onnistuu nostolavasta käsin hyvin turvallisesti,
kun siellä ei akkutekijää ole tai vaaraa siihen, että sieltä liekkien keskelle jouduttaisiin. Mutta heikkoutena on huono maastoajokyky ja osittain se johtuu myös tuosta massasta ja yleensä nuo notkeudetkin on heikohkot, riippuen aina nostolavan yksikön koosta totta kai. Eli mitä järempi, niin sen heikompi maastoajokyvykkyys ja notkeus siellä kohteessa suhteessa, että se olisi pienempi kalusto, esimerkiksi tämmöinen kuormausnostromilla varustettu pelastusyksikkö. Vetaukselle on tarkemmat vaatimukset, kun se on henkilönostin, eli sieltä alustat pitää katsoa isommalta alueelta sekä sitten yhtä lailla sen alustan pohjan osalta, että mihinkään sammalikkoon metsämaalle sitä ei pysty ihan tuosta noin vaan petaamaan, kun kuormausnostrimen yleensä pystyy ja se pintapaine jää pienemmäksi kuormausnostereissa just sen massankin takia, kun se massa on pienempi. Ja tämä tukijalkojen alle ja laitettavat levyt, niin niitä voi joutua ja sen petauksen osalta joutuu tekemään hyvinkin paljon työtä ennen kuin se petaus onnistuu. Mutta parhaimmillaan se antaa hyvän ja tukevan työskentelyalustan moneenkin eri tilanteeseen. Henkilönostimena, kun nämä nostolavat toimii, niin silloinhan niillä ei saisi mitään repiä, eli mitään vesikatetta tai kattorakenteita tai rakenteita muutenkaan raivaustyyliin ei saisi toteuttaa. Ja meillä Kymenlaaksossa tämä toiminta on käytännössä nyt viime aikoina lopetettu kokonaisuudessaan sen takia, että on lisätty kuormausnostromien määrää sekä meillä on kerätty yhteystietoja yksityisten firmojen kuormausnostromista, joissa on riittävät kyvykkyydet toteuttaa sitten tällaista savunpoistoaukkoa. No sitten kolmantena vaihtoehtona tämä kattotyöskentely köysien varassa, niin viimeisenä vaihtoehtona suosittelen hyvinkin vahvasti. Eli hyöty vastaa riskit on se ajatus aina, mikä pitää miettiä. Eli missä kulkee se raja, että kukaan ei enää katolle mene sitä yläontelotilan sammutusta toteuttamaan tai savunpoistoaukkoa tekemään, niin sen rajan vetäminen on aika häilyvää usein. Resurssina kattotyöskentely vaatii sen 4 henkilöä, pelastajaparin ja suojaparin, ja siinä yhtä lailla tämä osaamistaso herättää yhtä lailla monta kertaa mietitystä, että minkälainen suoritus tällä kertaa nyt sitten sattuu tulemaan. Ja koulutus on avainsana toistoilla siihen koulutukseen nimenomaan napakalla otteella asennoituminen parantaa sen suorituksen toteuttamista. No näitä kuormausnostoreita on erilaisia. Tässä nyt on muutama esimerkki. Oikeanpuolimmainen ajoneuvo varustettuna jipillä ja henkilönostokorilla. Ja tuossa vasemmalla normaali raivausyksikkö, missä on kuormausnostori, ja siinä on nyt sitten kytkettynä tällainen sarakoura, jossa on nämä vesilinjat. Ja näillä molemmilla kyetään se savunpoistoaukko nyt sitten tarvittaessa tekemään. Ja tällä oikean vasemmanpuoleisella ajoneuvolla pystytään nyt nimenomaan sitä ontelotilan sammuttamista ja jäähdyttämistä tekemään ja tarvittaessa sitten se savunpoistoaukko samaisella laitteella ja samaisella kerralla sitten, jos siihen on tarvetta. Jotta se käyttö olisi mahdollisimman selkeää tuolla kuormausnostorimella, niin näiden eri osien kuormausnostorimien osien ymmärtäminen nimikkeenä on helpottava tekijä. Eli jos siellä on vaikka esimies, ryhmänjohtaja, joka antaa ohjeita, että vedä hydraalijatketta sisäänpäin, niin se kuljettaja osaa heti tehdä sen oikein liikkeen, mitä häneltä pyydetään ja toivotaan. Tai nosta nostopuomia, nosta siirtopuomia, oikaise siirtopuomia, niin edelleen. Niin opettelemalla nämä kyseiset asiat ja osan nimet, niin helpotetaan sitä yhteistyötä myös siellä viestiliikenteen välityksellä toteutettuna. Rakenteena sieltä hydraalijatkeen päästä löytyy hydraalipistoke, johon tuo koura on yleensä kiinnitetty sit hydraalikan osalta. Sieltä löytyy kääntäjä eli rotaattori ja sitten sieltä löytyy se koura, tässä tapauksessa risukoura, jossa on vaan tuo kynsipari. Ei ole sitä yhdyssiltaa niin kuin tuossa tukkikourassa yleensä on.
No miten toi risukoura sitten eroaa sarakourasta? Runko risukourassa ja sarakourassa on täysin sama, mutta sarakouraa on lisätty nyt tuonne toiseen kynsipariin noin vesilinjat ulompiin kupeisiin. Eli kouran runko ja kynsiparit on identtiset, mutta lisäosana sinne on asennettu vesikanavat, jota pitkin se vesi kulkeutuu sitten kynnen päässä oleviin vesisuuttimiin ja sitä kautta päästään sillä vedellä vaikuttamaan nyt sinne ontelotilaan. Vesisuihkun leveys on yhdeltä puolelta noin 3,5 metriä 8 baarin paineella ja se vesivirtaama on per kynsi 75 litraa minuutissa. Eli samantyylinen kuin Focknail pistosuihkuputkessa. Ja tuon kuvion pääkuvio on halkasijaltaan noin vähän reilu puoli metrin verran 3 metrin etäisyydeltä. Eli se hajontuu aika hyvin samaan tyyliin kuin hyökkäävä pistosuihkuputki, jolloin oikeassa asennossa laitettuna tämä sinne yläontelotilaa, niin kattaa sen 7 metriä sitä yläontelotilaa, ja silloinhan vesivirtaama, joka sinne yläonteloon kohdistetaan 8 baarin paineella, on 150 litraa minuutissa. Vesilinjat, tai siis kynsiparit, jossa on vesilinjat, niin niiden kärjet on terotettu, ja nämä vastapuolen kynsipari, joka tässä kakkosnumerolla on esitetty, niin niitä ei ole terotettu ollenkaan tarkoituksenmukaisesti, jotta ei turhaa läpäistä sitten taas näillä kynsillä sitä katemateriaalia, vain ainoastaan siltä osin, kun on välttämätöntä, niin mennään sen vesikatteen läpi. Jatketaan sitten seuraavalla aiheella, eli itselleni ainakin vähän tutumpaa aiheeseen, eli tähän varsinaiseen tekniseen toteutukseen sarakouran käytössä. Eli fokusoidutaan siihen, kuten tuossa aiemmin edelleen, eli meillä on harjakattoinen omakotitalo tai rivitalo, jonka yläonteloa lähdetään nyt sitten jatkossa toteuttamaan tällä sarakouralla. Ja nyt mietitään sitä teknistä toteutusta, kuinka sitä sarakouraa sitten oikein käytetään näissä tilanteissa. No, sarakouran käyttö yläontelopalossa, niin ensisijaisesti sillä sammutetaan sitä yläontelopaloa ja toissijaisesti vasta sitten se savunpoistoaukko toteutetaan. Ja kolmanneksi raivataan. Eli sitä kattoa ei revitä eikä rikota sen vesikatteen osalta ja ruodelaudotusten tai kantavien rakenteiden osalta yhtään sen enempää, mitä on välttämätöntä. Ja kokemuksia, mitä nyt on tämän sarakouran osalta, niin tämä sarakoura mahdollistaa sen yläontelotilan jäähdytyksen niin, että se antaa meille aikaa yhdessä näiden muiden tukevien sammutusmenetelmien kanssa toteuttaa sit muita ratkaisuja sen ontelotilan palon sammuttamiseksi. Jos ei se sammutusteho riitä, eikä se suihkut kautta vesivirtaamat kohdennu sinne paloon, jossa se palo on, niin se antaa ainakin meille tehokkaasti aikaa. Jos tämä koura on esimerkiksi valmiiksi kiinni siinä kuormasusturimessa, niin se toteutus, sen laitteen selvitys niin sanotusti on huomattavasti paljon nopeampaa suhteessa, että se koura joudutaan erikseen kiinnittämään siihen kuormasusturimeen ja sen jälkeen vesilinjat rakentamaan ja sitten vasta paineistamaan ne linjat ja ottaa käyttöön. Niin se on huomattavasti paljon hitaampaa, mutta siihen tekniset ratkaisut antaa myöten, että tämä järjestelmä on valmis otettavissa käyttöön siinä, missä nostolavakin petauksen jälkeen. Mitä hyvää tässä, niin kuin sanottu on, niin se vesisumu on hyvin Focknail pistosuihkuputkien tyylinen hyökkäävän osalta, ja vesivirtaamat saadaan riittävän suuriksi, eli tuonne 2,5 litraa sekunnissa, mikä on tämmöisen normaalin omakotitalon yläontelopalon tehoa ajatellen, niin merkittävästi jo paloa jo rajoittava, ja sitä kautta leikkaa sitä palotehon voimaa sieltä palosta tällä vesivirtaamalla. Sen kantama on kohtuu hyvä, jos mietitään avointa pitkää onteloilmatilaa siellä yläontelotilassa,
niin jos me saadaan 7 metrin matkalta sinne sivuttaissuunnassa ontelotilan myötäisesti sitä vesisuihkua vesisumuna aikaiseksi, niin silloin se myös sekoittaa ja levittää sitä hienokoista vesisumua ja vettä sinne nimenomaan myös sinne palaville pinnoille sen palon ilmavirtauksien vaikutuksesta myös. Sitä sammutustehoa ei pidä laskea pelkästään tämän sarakoiran varaan, niin kuin tuossa aiemmin oli puhetta, vaan sitä sammutusta kannattaa tukea pistosukuputkilla, Cobra-sammutinleikkurilla, muilla vaihtoehtoisilla sammutusmenetelmillä, kuten heittosammuttimella, varsinkin heti alkuvaiheessa, jos sinne yläontelotilaa pystytään sellainen käyttämään, jauhesammutinta, muita ratkaisuja, mitä vaan tulee, ja siinä ennen kaikkea sen lämpökameran tehokas tiedustelu tai UASin lämpökameran tehokas tiedustelu suhteessa siihen sammutusvälineistön käyttöön, niin löydetään ne oikeat paikat, mistä päästään vaikuttamaan tai mihin kohtaan meidän pitää päästä vaikuttamaan, ja sitä kautta sitten löydetään ne kohdat, mistä sitten vaikutus saadaan maksimaaliseksi siihen kohteeseen nähden. Toissijaisena tehtävänä on sitten, jos nämä sammutusvaikutukset ei ole riittävät, palo jatkaa edelleen voimistumista ja nähdään, että sinne painetta alkaa kertymään sinne yläontelotilaan ja se palo lähtee leviämään, niin sen jälkeen vasta tehdään tämä savunpoistoaukko. Tai sitten jos palo on jo niin pitkälle edennyt, että ne kantavat rakenteet on romahtanut sen vesikatteen alta ja esimerkiksi pellit on päässyt romahtamaan sinne palavan materiaalin päälle ja niitä ei päästä muuten sammuttamaan muuta kuin ottamaan ne esimerkiksi sarakouralla pois, niin se vesilinja, joka on toteutettu siihen kouran kupeeseen, niin tuottaa sitä vesisumua siihen lähelle kouran ympäristöä ja sitä kautta jäähdyttää ja sammuttaa sitä ympäristöä, missä siinä toimii, ja vähentää laiterikkoa, esimerkiksi palovaurioita, lämpövaurioita, mitä letkustoihin ja laitteisiin voi tulla, niin se vähentää niitä. Mutta näihin kouriin on mahdollisuus myös laittaa erilaisia vesisuuttimia, suojasumusuuttimia ja näihin puomiin tuohon hydraulijatkeeseen ja varsistoon yhtä lailla, jotka suojaa sitten lämpösäteilyltä, niin näitäkin teknisiä ratkaisuja on mahdollisuus toteuttaa. Ja sitä kautta sitten lähemmäksi sinne kuumimpaa paikkaa harkinnan kautta sit voidaan myös mennä. Mutta missään nimessä ei ole tarkoitus tätä kouraa ja kouran varsistoa tai kuormasustoria työnnättää sinne Liekkimeren keskelle, koska sitähän nämä laitteet ei kestä. No, kuormasustorilla, kun se savunpoistoaukko sitten jos päädytään tekemään, niin sen ideana on nimenomaan poistaa sieltä ne syttyvät palokaasut ontelotilasta, jotka muuten lähtis levittämään paloa sen paineen kasvaessa ja sitä kautta levittää ja voimistaa sen palon kehittymistä. Nyt kun se aukko saadaan tehtyä, muutetaan se palo avopaloksi, mihin ei enää pääsekään kertymään lämpöä, ei syttyviä palokaasuja, niin sitä kauttahan se ei myöskään pääse leviämään palo, vaan se palaa niillä palavilla pinnoilla, mihin se palo on päässyt tarttumaan, ja sitä kautta se palo sitten rauhoittuu ja palon leviäminen hidastuu merkittävästi. Poistetaan se lämpö sieltä ontelotilasta, joka sitten irrottaisi sitä syttyviä palokaasuja sitten taas yhtä lailla sieltä palavasta materiaalista, siellä ontelotilasta. Poistaa se ontelotilasta se positiivinen ilmanpaine, mikä sinne muodostuu niiden muodostuvien palokaasujen ja lämpenevän ja kuumenevan ilman takia, ja sitä kautta kun paine saadaan pois, niin leviäminenkin hidastuu merkittävästi. Vähentää sitä lämmön takaisin kytkeytymistä, eli nyt kun siellä ei ole enää sitä ontelotilaa, missä se palo pääsisi lämpösäteilyn vaikutuksella enää tiivistymään, vaan kun se muuttuu avopaloksi, niin sitä kautta se palon kehittyminenkin hidastuu ja sitä kautta saadaan se tilanne huomattavasti paljon helpommin hallintaan. Yksi mahdollisuus on, mikäli ne olosuhteet sitä vaatii, niin sitä paloa voidaan sillä savunpoistoaukolla myös ohjata. Eli meillä on joku tietty suunta, mikä
me halutaan pelastaa, niin vastakkaiseen suuntaan, palon vastakkaiselle puolelle siitä pelastettavasta suunnasta nähden, niin kun tehdään se aukko, niin se palo pyrkii sitten purkamaan sieltä savunpoistoaukon kautta. Totta kai pitää huomioida tuuliolosuhteet, rakenteelliset asiat sun muuta. Siinä on monta tekijää, mutta sitä voidaan hidastaa sitä palon etenemistä myös tällä savunpoistoaukon halutulla ohjauksella. Lämpökamera ja UAS-tiedustelu on äärimmäisen hyvää lisäarvoa tuova asia ja edellytys siihen, että se homma pystytään hoitamaan tehokkaasti ja ennen kaikkea mahdollisimman optimaalisesti sitä kokonaisuutta ajatellen. Eli lämpökameralla tiedustellaan se kuumin kohta ja jos se palo ei ole palannut läpi, niin siihen kuumimpaa kohtaa työnnetään ne piikit läpi ja annetaan veden vaikuttaa ja katsotaan mikä on reaktio. Jos se on palannut läpi, voidaan työntää ne piikit läpi, antaa sammutusvaikutuksen vaikuttaa ja sitten tarvittaessa vasta tehdä siihen se savunpoistoaukko, mikäli se palo ei sitten suostu siitä sammutusvaikutuksesta sitten rauhoittumaan. Kuormausostrumen käyttö, niin äkkiä aiheuttaa ensimmäisenä mielikuvana sen, että sillähän vaan hajotetaan ja revitään kohdetta mielivaltaisesti. Mutta se voi olla lähempänä enemmän sitä kirurgiaakin tämä toiminta. Ja nimenomaan sieltä otetaan vain ja ainoastaan irti se materiaali, joka on välttämätöntä. Tässä tapauksessa, jos mietitään omakotitalo, harjakattonen, siinä koneessa hommattu tai peltikate, sen alla on ruodelaudotus, niin me otetaan vain ja ainoastaan se vesikate siitä pois ja todennäköisesti osa ruodelaudotuksesta lähtee mukaan ja sitä kautta ne kun otetaan vaan pois, niin kantavat rakenteet jää siellä edelleen ehjäksi ja silloinhan se on meillä sen työskentelyn kannalta erittäin vähän kohdetta vaurioittavaa toimintaa. Eli sinne jätetään ne arvokkaat kantavat rakenteet ehjiksi oikealla tekniikalla ja sitten jälleen rakentaminen ja jälkivahinkojen torjunta pystytään toteuttamaan edelleen sitten tilanteen jälkeen. Se sarakoura vesisuihku suojaa kouraa kyllä, mutta se lämpökuorma ja lämpösäteily voi olla niin voimakas, että siihen kannattaa se yksi työsuihku valjastaa suojaamaan pelkästään sitä kuormausnosturin rakenteita. Ja niin kuin tuolla on mainittu, että se ei ole tarkoitus olla mielivaltaista sen purkamisen, niin se homma kun suunnitellaan, koulutetaan henkilöstö oikein käyttämään sitä, niin silloin se homma myös menee helposti organisoidun suuntaan. Silloin siitä tulee harkittua toimintaa ja tarkoituksenmukaista ja tavoitteellista toimintaa aina kussakin tilanteessa. Ja ennen kaikkea kantavia rakenteita säästävää, jotta ne jälleenrakentamissaneerauskustannukset olisi mahdollisimman alhaiset, eikä palokunta olisi aiheuttanut siinä tilanteessa sit enemmän vaurioa kuin pelastaa sitä kohdetta. Eli ei liekkien sekaa, kouraa eikä kuormausostrumen mitään osia. Suojataan tarvittavalta osin tarvittaessa vesisuihkulla ja suunnitellaan mitä tehdään, miten tehdään ja sitten vielä ihan alkuun, että miksi tehdään, niin monta kertaa ne ratkaisut rupeaa sieltä löytymään. No kun tullaan sinne kohteeseen, jos palo on tässä esimerkkitapauksessa kyseisessä kohdassa, niin sijoitetaan se yksikkö aina perä edellä sinne kohteeseen. Eli nyt puhun nimenomaan siitä kuormausnosturimesta, mikä sinne kohteeseen mahdollisesti raivausyksiköllä tulisi paikalle. Mahdollisimman tasaiselle alustalle ja nimenomaan kohti suoraa lapetta nähden. 3-4 metriä räystään reunasta, jolloin me saadaan siihen sitä työaluetta, me saadaan varsistolle riittävästi työpituutta ja sitä kautta se laite tehokkaasti käyttöön, totta kai niistä laitteen ulottumista riippuen. Varmistetaan se ontelotilan jäähdytys heti alkuvaiheessa tai sitten viimeistään kun sarakouralla lähdetään sitä yläontelotilaa sammuttamaan ja jäähdyttämään, niin sillä sarakouralla se ontelotilan jäähdytys. Samoin
varmistetaan, että sillä kohteessa on työsuihku, jolla pystytään tarvittaessa sitä kuormusnosturimien rakenteita suojaamaan lämpösäteilyltä. Ja sen jälkeen se veden tuotto sinne yläontelotilaa ja tarvittaessa savunpoistoaukon tekeminen ja vähintään 3 neliön alueelta poistetaan sitä vesikatetta ja ihan sieltä harjan ylhäältä asti ajatellen, jotta se korkein kohta, minne se lämpö yleensä ja savukaasut nousee, niin päässään purkamaan sitä kyseistä kautta myös pois. No nyt tämä vastaava asia ihan vaihe vaiheelta, nyt sitten kuvina avattuna, niin ensimmäisessä vaiheessa avataan toi koura aivan kynnet auki, kynsiparit auki ja kuljetetaan toi kouran keskirunko aivan tuonne katonharjalle ja lasketaan se siihen katonharjan päälle. Lasketaan sen jälkeen paineistus, esimerkiksi jos siinä on tämä sarakoura käytössä, painestetaan vesilinjat, jos se ei ole aiemmin ole sitä tehty, ja sen jälkeen puristetaan kynsipari kiinni ja syötetään sitä vettä sinne yläontelotilaan. Jos se kynsipari ei syystä tai toisesta suostukaan lävistymään sieltä vesikatteesta läpi, jatketaan kouran puristusta kiinni ja lähdetäänkin vetämään sitä hydraalijatketta sisäänpäin, jolloin mekaanisesti omien kokemuksien ja useiden harjoitusten perusteella se läpäisy toteutuu hyvinkin herkästi, kun ne kynsiparit, jotka on terotettu, niin lävistää kyllä tuon vesikatteen hyvin helposti, vaikka siellä olisi tiheä ponttilaudoitus tai jopa ihan tämmöinen vesivaneri tai lastulevy vesikatteen pohjana. Jos se palo ei ole palannut vesikatteesta läpi, eli siellä ei ole vielä aukkotekijää, mutta siellä on selkeästi palo, voidaan nähdä se lämpökameralla tai ihan liekkihavaintona, niin avataan tai pidetään ne vesilinjat auki sinne yläontelotilaa vähintään 2 minuutin ajan ja seurataan sen palon kehittymistä. Jos se lähtee laantumaan, niin voidaan hetkellisesti pysäyttää se veden syöttö ja katsoa, että mistä kautta me päästään sinne yläontelotilaa ja tehdä palon sammutus lopulliseksi. Mutta jos se palo jatkaa edelleen voimistumistaan, niin jatketaan sitä veden syöttöä sillä sarakouralla sinne yläontelotilaa ja tehostetaan sitä sammutusvaikutusta niillä muilla tukikeinoilla, kuten pistosuihkuputkilla, koopralla tai muilla vastaavilla välineillä. No jos se palo on kuitenkin niin voimakas, että se pyrkii leviämään kaikista sammutusyrityksistä huolimatta ja joudutaan tekemään se savunpoistoaukko, niin teknisesti sama tilanne kuten äsken, meillä on koura siellä kiinni vesikatteessa ja oman puolen kynsipari on lävistänyt nyt se vesikatteen ja vastakkaisen puolen lappen puolen kynsipari ei ole läpässyt sitä vesikatetta. Avataan kouraa pikkasen ja jatketaan hydraalijatkeen sisäpäin vetoa ja kuljetetaan se vastakkaisen puoleen kynsipari aivan sinne harjan tuntumaan, jonka jälkeen puristetaan uudestaan koura kiinni ja jatketaan hydraalijatkeella vetoa. Samalla puristetaan edelleen kouraa kiinni ja jatketaan hydraalijatkeen vetoa, eli toistan edelleen itseäni, jotta se liike saadaan siitä mahdollisimman yksisuuntaiseksi ja niin kuin kertaluontoiseksi toteutettua. Hyvällä säkällä, jos siellä on hyvät terveet ruodelaudotukset alla vielä, mitä palo ei ole päässyt heikentämään liikaa, niin se kerralla pois saatava vesikate esimerkiksi tämmöisissä konesaumatuissa peltikatoissa on ollut sen 1/4 koko vesikatteen pinta-alasta. Jos mietitään tuommoista tyypillistä 2 lappeen harjakattosta omakotitaloa ja siinä vesikatteena konesaumattu peltikate, niin 1/4 on saatu kerralla aina poistettua, jolloin jos siellä on vain se ruodelaudutus alla ja sitten kantavat rakenteet, niin se palo on rauhoittunut ja pysähtynyt kertalaakista siihen. Oikealla tekniikalla saadaan hyvä lopputulos. Mutta jokaisessa kohteessa, kuten jokainen tietää, niin noi rakenneratkaisut on aina tapauskohtaisia. Jos se on varsinkin joku rintamamiestalo, johon uusittu vesikate jälkiasennuksena nimenomaan niin kuin tässä kohteessa, missä
kuvat on, niin siellä on sitä materiaalia hyvinkin paljon. Eli sieltä löytyy se vesikate, ruodelaudotukselle tukirankalaudotus, sitten sieltä löytyy huopakate ja tiheä ponttilaudotus alta, ja sen jälkeen vasta tulee ne kantavat kattotuolirakenteet. Kouralla joka tapauksessa, kun on saatu se vesikate sieltä poistettua, niin siirretään se sellaiseen paikkaan, missä siinä kiinni oleva palamaton materiaali voidaan tarvittaessa sitten sammuttaa. Se voi olla siinä talon ja esimerkiksi kohteen ja yksikön välinen alue tai vähän sivummalle otettu kohta, mihin päässään sitten esimerkiksi sillä työsuihkulla, joka suojaa sen kuormausnostrimen käyttöön, niin kyseinen henkilö voi sitten niitä sammuttaa. Ja niin kuin sanoin äsken, niin nämä tekniset ratkaisut on hyvin tapauskohtaisia. Purettiin VT7 alle aikanaan rakennettiin, siis VT7 rakennettiin aikanaan ja sinne jäi useita omakotitaloja sen moottoritien alle ja päästiin siellä harjoittelemaan ja testaamaan näitä eri tekniikoita, niin sielläkin rintamamiestaloissa löytyi huopakatetta, pärekatetta, niin kuin tässä, niin vesikate on konesaumattu ja sillä ruodelaudotus, huopakate ja tiheä ponttilaudotus, niin alta voi löytyä vähän mitä tahansa. Mutta mikä oli yksi yhteen meillä lopputuloksena niistä testeistä, mitä toteutettiin, oli se, että tämä sama tekniikka onnistui, tai tällä samalla tekniikalla onnistuttiin tekemään tämä savunpoistoaukko hyvin pienillä voimilla, pienillä vastuksilla, niin kuin meidän kuormausrostrimella suhteessa, että otettaisiin henkilö, joka yrittäisi vain purkaa ilman, että mitä hän tekee. Oleellisinta oli kaikessa, mitä tuossa aikaisemminkin oli, että tuo koura lasketaan nimenomaan kattotuolien suuntaisesti. Eli jolloin tuo risukourassa nuo kynnet ei tavoita tuonne kattotuoliin ja kantaviin rakenteisiin. Nyt se tukkikoura, jossa on se yhdyssilta, niin sillähän vastaavaa läpäisyä et välttämättä pystyisi tekemään, tai jos pystyisit tekemään, niin se saattaa teettää huomattavasti paljon enemmän töitä, ja suuremmalla todennäköisyydellä se tukkikoura myös hajottaisi sitten näitä kantavia rakenteita. Kompastuksen kivi, mikä tässä niin kuin kuvassakin näkyy, voi olla se, että ei hahmoteta, että missä ne kouran kynnet kulkee tuolla yläontelotilassa, ja otetaankin vähän liikaa kiinni sieltä vastakkaisen lappeen, esimerkiksi ruodelaudotuksesta kiinni, jolloin se aiheuttaa sen vastuksen kasvamisen siinä määrin, että se veto ei välttämättä onnistu ja kuormat menee yli ja kone ei suostu sitä vetämään. Tai jos koneessa on niin paljon voimaa, että se suostuu kyllä vetämään ja repimään, niin se rikkoo sitten niitä kantavia rakenteita, joita haluttaisiin taas siihen saneeraukseen ja jälleenrakentamiseen hyödyntää. Ja aiheutetaan sitä kautta sitten turhan sitä lisävaurioa. Jotta vähän tulisi lihaa luitten ympärille, niin katsotaan tästä yksi rakennuspalo tapauksena, jossa itse olin paikan päällä ja jota pääsin sitten jälkeenpäin vielä analysoimaan sen lopputuloksena, että mikä meni hyvin, mikä meni huonosti ja ennen kaikkea tämän savunpoistoaukon tekemisessä risukouralla sen onnistumisen merkityksen esiin tuominen tämän tapauksen suhteen. Tilanteesta on kuvia ja pientä pohdintaa, samoin samalla itse avaan vähän sitä tilannetta, että mitä siellä on tapahtunut ja miten se tilanne on edennyt. Eli 2.10.2013 hälytystehtävästä tuli noin kello 11. Matkaa kohteeseen oli vähän pitemmänlaisesti ja ensimmäinen yksikkö, joka pääsi kohteeseen, suoritti alkusammutuksen, tai ensimmäisenä niin kuin varmisti, ettei ketään ole sisällä, suoritti alkupalon sammutuksen ja sitä kautta pääsi rajoittamaan sen palon voimakasta leviämistä. Eli siinä vaiheessa, kun alkupalo oli sammutettu, niin se palon leviäminen hidastui merkittävästi. Tästä kohteesta sen verran tietoa, että tuon pelastusyksikön pakoputken taakse jää laajennusosa, joka on kiinni tuossa päärakennuksessa, joka näkyy tuon pakoputken oikealla puolella. Ja nyt tämä laajennusosassa ollut sauna, niin katosta palo läpi tämä
paloja eteni sinne laajennusalan yläontelotilaa. Yläontelotilassa se pääsi leviämään tuohon päärakennuksen ulkovuorilaudotukseen ja ulkovuorilaudotusta pitkin, ja siellä ulkovuorilaudotuksen ja sen ilmaraon välissä roilossa pääsi leviämään sitten tuonne päärakennuksen yläontelotilaa. Ja se yläontelotilassa näkyvä palo näkyy nyt pienenä valkoisena laikkuna tuossa vesikatteessa tuon päärakennuksen vasemmassa lappeen reunassa. Ja seuratkaa tuota valkoista aluetta ja sen laajenemista, jossa näkyy se palon eteneminen tosi hyvin näissä kuvissa. Eli 11.30 on ensimmäiset vakinaisen yksiköt kohteessa ja nostolava yksikkö, ja niiden sijoittelu aloitetaan petauksella ja alkutoimenpiteillä. 37 minuuttia siitä, kun vakinaisen yksikkö on kohteessa, niin nostolava on pedattuna ja aloitetaan pistosulkuputkien asennus tuonne yläontelotilaa, ja samaan aikaan huonosti näkyy tässä kuvassa, mutta päärakennuksen oikeassa päädyssä on yksi sammutusmies, joka pyrkii sammuttamaan ja rajoittamaan paloa tuolta suoralla suihkulla päätykolmiosta, josta tuota savua tulee. Palo on edellisestä kuvasta, niin kuin näkyy, niin jatkanut leviämistään noin metrillä eteenpäin, ja kun mennään 50 minuuttia kohteesta saapumisesta, niin palo on vieläkin levinnyt. Nostolava asentaa parasta aikaa pistosuihkuputkia ja sitä kautta varmistaa sitten sen oman työturvallisuuden savunpoistoaukon tekemistä varten. Eli tarkoitus pistosuihkuputkilla tässä oli kavereilla jäähdyttää sitä yläontelotilaa ja sammuttaa ja antaa itselleen työturvallisuutta sitten savunpoistoaukon tekemistä varten. Mutta se palo edelleen jatkuu ja aikaa on kulunut kohtuun ruhtinaallisesti jo tähänkin mennessä. Eli mikään ei välttämättä aina tapahdu nopeasti. Joku voi ajatella, että no onpa kestänyt kauan, mutta välillä näin vaan tapahtuu. Plus 57 minuuttia ja palo jatkaa leviämistä. Nyt on menty jo varmaan melkein 3 metriä, 2,5 metriä lapetta eteenpäin värimuutoksena. Tarkoittaa sitä, että se palo on edelleen levinnyt siellä yläontelotilassa ja pääsee aktiivisesti palaamaan. Tässä vaiheessa pistosuihkuputket on asennettu sinne yläontelotilaa ja pojat alkaa valmistelemaan savunpoistoaukon tekemistä. Ja siellä pistosuihkuputket, kun on paikallaan, avataan jakoliittimeltä venttiili kerralla reippahasti auki, että vettä saadaan menemään. Tapahtuu se, että ne pistosuihkuputket pomppaa pois paikaltaan joka ikinen, joka sinne vastakkaisen puolen lappeille on asennettu. No, pistosuihkuputket asennetaan uudestaan ja nostolava työskentely on aloitettu siinä määrin, että sinne on savunpoistoaukko tehty, mutta savunpoistoaukko on kooltaan ainoastaan 50x70, eli päästään samaan tutkimustuloksen niin kuin lopputulokseen, mikä toteutui myös tässä kohteessa, oli se, että se aukko oli liian pieni ja aiheutettiin hormi-ilmiö, joka voimisti merkittävästi tämän palon kehittymistä, jolloin tuo palo pääsee purkautumaan savunpoistoaukosta ja estämään sitten taas pistosuihkuputkien laiton uudestaan nyt tänne vasemmalle puolelle tätä lapetta, jossa tämä suuri värimuutos on tapahtunut. Ja tuossa nyt näkyy, että tuo värimuutos on suurin piirtein puolessa välin tuota lapetta, eli siellä on se kuumin alue, eli siellä palaa todella voimakkaasti nyt sitten tämän kuvan ajan hetkellä nyt sitten tässä tilanteessa. Ja edelleen tuolla rakennuksen oikeassa päädyssä näkyy henkilö, joka suihkuttaa työsuihkulla vettä. Ei näy se suihkun käyttö kovin selvästi, mutta siellä on koko ajan ollut henkilö, joka on ruiskuttanut vettä pyrkiessä sammuttamaan tuota yläontelotilaa ja jäähdyttämään sitä paloa sieltä. Plus tunti 43 minuuttia ensimmäisen vakinaisen yksikön saapumisesta, niin taistelu jatkuu ja nyt huomaatte värimuutokset. Pistosuihkuputket on saatu paikalleen sinne, uudestaan yritetään jäähdyttää sitä ontelotilaa, mutta sieltä savunpoistoaukosta tuo väri, mikä
näyttää olevan palokaasussa on huomattavan vaaleita ja se on merkki siitä, että se palaa tosi puhtaasti. Siellä ei näy hirveästi vesihöyryä ja tuolla rakennuksen oikeassa päädyssä purkautuva savu taas on muodoltaan sellaista ja paksuudeltaan sellaista, että se käy hyvin rikkaalla ja näyttää, että se palo jatkaa etenemistä tuonne päätyä kohden. Edelleen tuolla päädyssä ei näy selkeästi se vesisuihku sen kaverin käytöstä, eli yrittää tarmokkaasti sammuttaa sitä yläantelotilaa suoralla suihkulla maasta käsin pienestä reiästä, josta sitä savua purkautuu. No tässä sitten hyppäys ikävä kyllä kuvissa, eli ihan kaikkia kuvia ei saatu talteen vaiheelta tässä tilanteessa, mutta itse saavuin paikalle 13.30 eli 2 tuntia tilanteen alkamisesta, tai siis ensimmäisen vakinaisen yksikön kohteeseen saapumisesta tulin vapaavuorosta tehtävälle mukaan ja saavuin samaan aikaan tuon koura-auton kanssa paikalle. Pelastustyön johtaja, joka oli paikalla, antoi minulle tehtäväksi yläantelopalon sammuttaminen ja yläpuoliset tilat muutoinkin. Ja kello 13.45 ilmoitin pelastustyön johtajalle, että yläantelopalo sammutettu ja jälkisammutustyö käynnissä. Ja mikä tämän aiheutti, niin oli se, että saatiin kuormausnostori paikalle siinä, kun itse olin paikalla ja ilmoitin kourakuskille tai kuormausnostorikuskille kohdan, mihin pedata auto, osoitin kohdan, mistä ottaa kouralla kiinni ja millä tekniikalla. Eli kerroin hänelle, että vie koura katonharjalle, purista kiinni, vedä hydraulijatketta sisäänpäin, avaa pikkasen kouraa, jatka hydraulijatkeen vetoa, purista koura kiinni siinä vaiheessa, kun ulon kynsipari on katonharjalla ja jatka vetämistä, niin saatiin 1/4 lapetta auki ja sen jälkeen toinen 2/4 lapetta, eli tämän puolen oma koko lape, niin 2 vedolla pois ja aikaa kuluu se 15 minuuttia ja kuten kuvassa näkyy, niin koura-auto on jo siirtymässä sitten tuonne samalle puolelle, missä tuo nostolava on. Eli jos osataan tekniikka, jolla vesikate ja tämä yläantelotilan savunpoistoaukon tekeminen onnistuu, niin, tai ymmärretään, että millä tekniikalla se pitää toteuttaa, plus meillä on kalusto ja välineistö hallussa, niin tämä on hyvin nopeata ja tehokasta tämä meidän toiminta. Tehtävässä kuitenkin harmillisesti tuli monia epäonnistumisia, kuten ajastakin voitte päätellä, että jos vakinainen yksikkö meilläkin on saapunut kohteeseen 2 tuntia aiemmin eikä palo ole meinattu saa hallintaan, niin jotain on ikävä kyllä todennäköisesti mennyt silloin niin sanotusti vihkoon. Mutta mikä hyvää, niin ainahan näistä tilanteista voidaan oppia ja tämä tehtävä on meille ollut Kymenlaaksossa hyvin opettavainen, jonka kautta opetusmateriaalina on saatu sit tietoa levitettyä tämän osalta. No tässä tilanteessa kuitenkin miinuksena oli se, että johtaminen ei ollut määrätietoista eikä tavoitteellista. Siinä, kuka oli pelastustyön johtaja, niin hänellä ei ollut ymmärrystä siitä toiminnasta ja siitä tehtävistä, joista tulisi suoriutua tämän homman osalta. Eli meni vähän niin sanotusti sormi suuhun, että mitkä ne todelliset toimenpiteet on, kun meillä ei tunnu olevan keinoja päästä sen tilanteen herraksi. Viestiliikenteessä tuli useita epäselvyyksiä siinä alkuvaiheessa, eli viestiliikenteen sanallinen kuvaaminen, mitä tarkoitetaan ja mitä haetaan sillä viestinnällä sanallisesti, niin sen sisältöön meidän jatkossa tulee kiinnittää huomioon, jotta ymmärretään, että mitä kukakin tarkoittaa. Etäjohtamisen osalta yhtä lailla viestinnässä, niin meillä panostettiin tähän toimintaan, että kuinka me etäältä voidaan tukea. Esimerkkinä nämä kuvat nyt niin on otettu nyt sit tilannekeskuksesta niin, että siellä on pelastusyksikön katolla ollut etäyhteydellä oleva kamera ja sitä kautta nähty sitä tilannetta sieltä paikan päälle livenä. Ja olisi voitu välittää sitä ohjausta ja opastusta sille kohteeseen, mikäli olisi nähty sille tarvetta. No, loppujen lopuksi tätä rakennusta ei pystytty pelastamaan ja se menetettiin vesivahinkojen takia. Ja siksi vähän toistin sitä, että siellä oli se sammutusmies, joka ruikki sitä vettä
sieltä päätökolmiosta ja hänen toimintaansa kukaan ei puuttunut. Eli taaskin se pelastustyönjohtaja, ryhmänjohtaja, joka vastaa siitä omasta sektorista ja toiminnastaan, niin puuttuu siihen veden käyttöön ja määrää sen veden käytön kurin siellä kohteessa, että vettä ei suihkuteta muuta kuin niille palaville pinnoille, mitkä päästään näkemään ja mihin päästään vaikuttamaan, ja muuten se veden käyttö on hyvin harkittua. Sitä kautta se sammutustaktiikka ja tekniikan valinta on meillä ollut päämääränä nyt jalostaa sitten eteenpäin muun muassa näiden pistosuihkuputkien koulutuksilla. Sitten se välineistö, joka meillä siellä pelastusyksikössä on. Keinojahan meillä on. Siitä ei ole kyse, mutta miten niitä käytetään, ettei niitä käytetä väärin. Ja sen lisäksi, miten esimerkiksi kyseinen välineistö on hyödynnettävissä. Meillä on ollut aika pitkään jo koura-autoja esimerkiksi Kymenlaakson pelastuslaitoksella käytössä, niin niitä ei ole automaattisesti liitetty rakennuspalotehtäviin vasta kuin viime vuosina. Siinä määrin, kun on meille tullut näitä raivausyksiköitä, joissa on koura käytössä, niin niitä on sitten vasta ruvettu hälyttämään, kun on opittu tämä oikea tekniikka. Samaan syssyyn se pistosuihkuputkien käytön koulutus pelastajille ja sammutusmiehille on se sopimuspalokuntalainen tai vakinainen, niin kertauskoulutusta aina tarvitaan ja uusille henkilöille sitä uutta koulutusta. Nostolava työskentelyssä äärimmäisen paljon jouduttiin kiinnittämään huomioon sen yksikön henkilöstön osaamistasoon ja erilaisilla tasotesteillä, tasokokeilla ja siihen liitettyihin eri osa-alueilla ollaan saatu parannettua sitten myös näiden nostolavakuskien osaamistasoa niin, että jatkossa hekin pystyy ohjaamaan myös sitä pelastajaparin toimintaa. No mikä tässä tilanteessa oli plussaa, niin kukaan ei loukkaantunut ja missään vaiheessa kattotyöskentely köysien varassa ei edes mietitty, vaikka se koura-auton ja nostolavan yksikön toiminta oli mitä oli siinä alkuvaiheessa. Hyvä oli ennen kaikkea se nopea alkupalon sammutus, mikä esti sen palon voimakkaamman kehittymisen. Eli se savusukelluspari, joka siellä sen sammutushyökkäyksen teki, niin rajoitti ja hidasti sen palon kehittymistä ja antoi sitä kautta aikaa meille toimia. Missään vaiheessa ei tullut vesikatkoja, säiliöautoja oli riittävästi ja sitä kautta se vesihuolto toteutui, vaikka siellä vedenhakumatka oli kohtuu pitkä sen paikan suhteen, mistä sitä vettä sinne kohteelle sitten loppujen lopuksi saatiin täydennettyä. Kantavalta rakenteet säilyi niiltä osin, mitä palo ei ollut tuhonnut, niin oikealla tekniikalla kouran käytöllä. Ja sitä kautta sitten alkuvaiheessa se kohteen pressutus jälkivahinkojen torjunnan osalta pystyttiin toteuttamaan ja siellä olisi jäänyt kantavia rakenteita ehjäksi edelleen jälleenrakentamista varten, mikäli se kohde olisi sitten pystytty pelastamaan sitten loppuun asti. No plussaa vielä se, vaikka oma kehu haiseekin tässä kohtaa, mutta se koura-auto ja sen henkilöstön tilannetietoisuus ja kaluston käytön osaaminen hyvällä tasolla ja ennen kaikkea oikein tekniikan ja taktiikan osaaminen tämmöisen savunpoistoaukon tekemiselle kyseelle kalustolla auttoi tämän tilanteen nopeeseen päättämiseen sit sillä hetkellä, kun se oli se kalusto saatavilla ja osaaminen käytettävissä. Siitä kehityksenä meillä on ollut se, että opetetaan ja koulutetaan henkilöstöä kyseisestä kouran käyttötekniikasta ja taktiikasta, ja näin kun me koulutetaan se henkilöstö, niin se pelastushenkilöstökin pystyy sitten tarvittaessa vaikka ulkopuoliselle henkilölle kertomaan, että kuinka sitä kouraa kannattaa käyttää ja kuinka se savunpoistoaukon tekeminen pystytään toteuttamaan, jos sille tarve ilmenee. Tässä vaiheessa suurimmat puhetulvat on pidetty. Nyt voitte kertoa siellä vapaan mielipiteen sinne Teams-keskusteluun kirjoittamalla, jos haluatte jonkinlaista viestiä sinne laittaa. Ja valmistautukaa pieneen haasteeseen. Otetaan pien keikkakimara ja herättelen teitä ajattelemaan nyt sitten tätä luentoa, jonka teille on tähän mennessä pitänyt. Eli ottakaa nyt ajatus siitä, että mitä on teille tähän mennessä kerrottu, niin koittakaa ajatella etupainotteisesti, kuinka voisitte hyödyntää sen näissä seuraavissa tai tässä seuraavassa tilanteessa mahdollisesti. Keikkakimarana ensinnäkin, että mitä ajatuksia herättää. Katsotaan tällaista rakennusta, melko kookas, pitkä ontelotila siellä todennäköisesti avoimena. Oikeassa päädyssä näkyy ikkuna,
kertoo mahdollisesti, että siellä on huoneita. No, se on kysymysmerkki. Jos on huoneita, onko ne eristettyjä? Jos ne on eristettyjä, niin sitten vesikatteen ja sinne eristeen väliseen tilaan jää pieni ilmatila, eli sitä kautta se hengittävyys siellä ontelotilassa vesikatteen alla on melko matala, ja sitten jos siellä on jäänteenä sitä yläontelotilaa, niin se pääsee myös leviämään sen ylimmän kerroksen välikaton ja sen yläontelotilan välikaton ja vesikatteen välisessä alueessa, jos siellä on sitä tyhjää ilmatilaa ontelotilana, niin sitä pitkin. Hetkeä myöhemmin sieltä alkaa puskemaan räystäiden alta savua lisää ja näkee selvästi, että se palo pyrkii leviämään. Ja vaikka tuossa on kirjoittanut nyt, että nosta käsi ja vastaa, niin jätetään tällä kertaa se välistä. Mulla on pikkasen luento kestänyt sen aikaa, että joudutetaan asiaa eteenpäin. Mutta olisiko tilanne saatavissa hallintaan näillä keinoin, mitä seuraavaksi nyt sitten aion esittää? Aina muistetaan se, että jos rakennus palaa, niin kaikki elollinen materiaali, puhutaan ihmisistä ja eläimistä, niin pelastetaan sieltä kohteesta ensisijaisesti. Ja siihen käytetään se kaikki panostus ja resurssi alkuvaiheessa. Ja sen jälkeen alkupalon sammutus, jos ei se liity siihen pelastustoimintaan heti välittömästi, jolla hidastetaan sitä palon leviämistä ja parhaimmassa tapauksessa päätetään se palon leviäminen ja palon kokonaan. Tämän jälkeen, jos se palo siirtyy sinne yläontelotilaan ja on edelleen siirtyneenä siellä ja aktivoituneena, rajoitetaan se palon leviämistä ja jäähdytetään niitä palokaasuja sieltä ontelotilasta. Esimerkiksi hyödyntämällä sarakouraa, fognailia, kobraa, muita sammutusvälineitä. Rajoituslinja. Kerrotaan se selkeästi, mihin me se halutaan. Esimerkiksi pistosuihkuputkilla nostolavan avulla, tai siis pistosuihkuputket asennetaan nostolavan avulla. Harjalle laittaisin hyökkäävän pistosuihkuputken ylhäältä alaspäin ja sitten molemmille lappeiden puolelle vähintään yhdet, mielellään 2 noin isossa lappeessa pistosuihkuputkia, jotka rajoittaisivat sen palon leviämisen sitten tänne pelastettavaan suuntaan. Ennen kuin ollaan päästy siinä vaiheeseen, että näitä esimerkiksi muita toimenpiteitä päästään toteuttamaan, niin ylipaineistus näiden puhtaiden tilojen osalta voi olla tuotoksellista, jos siihen vaan resurssit riittää. Eli ne alueet ylipaineestetaan, joihin se palo ei ole vielä levinnyt, niin että siellä tilassa ei ole mitään suoraa yhteyttä aukkotekijänä, joka pääsisi puhaltamaan sitä ilmaa sinne palotilaan ja voimistamaan ja ruokkimaan sitä paloa sitten lisää. Katon aukaisu kuormausnostorimella muutetaan paloa avopaloksi, poistetaan vain ja ainoastaan vesikate ja ruodelaudoitus, jätetään kantavat rakenteet ehjäksi, jolloin jälleen rakentaminen ja saneeraus saadaan toteutettua huomattavasti paljon tehokkaammin. Ja nyt kun meillä on avopalo ja nostolava on kohteessa, päästään vedellä sammuttamaan ylhäältä alaspäin just niitä kohteita, missä se palo on, ja hyödynnetään siinäkin näitä lämpökameroita ja mahdollisesti drone-tiedustelua oikeiden lämpökohtien jäähdyttämistä ja sammuttamista varten. Tällaisia. Varmasti nyt oli monta mutkaa vedetty suoraksi näillä ajatuksilla, mutta tämä voisi olla semmoinen jonkinlainen ohjerunko, jolla päästään hyvään lopputulokseen, jota muokkaamalla ja tehtäviä ja toimenpiteitä ja tekniikoita lisäämällä saadaan sitten saavutettua se pelastava lopputulos. Eli pelastetaan enemmän omaisuutta, mitä sitten tuhotaan menemällä hölväämällä vettä sillä kohteessa tai hajottamalla kautta rikkomalla väärillä tekniikoilla. Tästä materiaalista löytyy myös muutamat linkit, joita
voi tähän aiheeseen nimenomaan sammutus- ja raivauskoiraan liittyen käydä kurkkaamassa. Jos tämä materiaali tulee jossain vaiheessa jakoon, niin sieltä ne linkit löytyy, mutta laittamalla ihan Sara-koura Googleen ja vielä nimen Saku Tauriainen lisäksi, niin aika monta niin kuin linkkiä löytyy, mistä tietoa tähän asiaan saa sitten lisää. Kiitos kaikille mielenkiinnosta ja minun osio on tässä vaiheessa päättynyt ja vastailen mielellään kysymyksiin sitten seuraavaksi. Jes, kiitoksia Saku erinomaista esityksestä. Kattava kokonaisuus tähän teemaan. Muutamia kommentteja tässä on matkan varrella tullut ja oli puhe tästä toimintakyvystä ja muusta, niin siellä puhutaan asema-heat-konseptista ja kysytään, että onko tämä tuttu juttu. Siihen semmoinen pikku vinkki, että siitä on palopäällystön edellisessä lehdessä 3/24 juttu, niin sen pystyy netistä käydä lukemassa. On tehokas jumppaohjelma. Olen testannut sitä itsekin. Sitten Ronkainen Juha kommentoi, että Fognel-pistosuihkuputkia on pitkällä varrella ja se mahdollistaa myös eristeiden läpi saamisen sieltä alapuolesta tilasta. Ja näitä on tässä sarjassa aiemminkin mainittu, mutta hyvä, että mainittiin uudelleen. Onko kysymyksiä yleisöllä tähän hetkeen? Voi kirjoittaa chattiin tai viitata, niin saapi puheenvuoroa. Sillä välin, kun yleisö pohtii kysymyksiä, niin mä voisin täällä kysyä, että mitenkäs kun tuo risukoura ja sarakoura, niin onko näillä jonkinlainen hintaero ja minkälaisia kustannuksia, jos tämmöisiä laitteita haluaa hankkia? Risukoura osalta hinta vaihtelee jälleen myyjästä riippuen, mutta pyörii noin minun viimeisen tiedon mukaan siitä pelkkä runko ilman kääntäjää, eli ilman rotaattoria, pelkkä runko, niin noin 3 000–3 500 €, ja siihen kun tehdään nämä vesilinjat sitten ja muutetaan sarakouraksi, niin hinta pyörii noin 5 000 €, ja näitähän sitten jälleenmyyjänä on Hiab Cargotecin jälleenmyyjät esimerkkinä. Kyllä. Joo, sitten se on se kouran vesisuihku, kun jäähdytysvaikutuksesta puhuttiin, niin osaatko sanoa, että minkä verran se jäähdyttää ja onko sitä tutkittu sitä jäähdytysvaikutusta? Itse jäähdytysvaikutusta ei ole tutkittu sen kouran osalta, että minkä verran se vesisuihku suojaa tätä kouraa itsessään, mutta tähän pystyy, kun sinne on ne vesilinjat jo rakennettu, niin niitä suuttimia pystytään lisäämään ja sitä kautta suojaamaan niillä eri suuttimilla, tekemällä suojaa suihkut sitten tämän kouran ja nimenomaan hydraalijatkeen päähän niin, että se lämpösäteilyn vaikutus olisi sitten mahdollisimman vähäinen ja niitä vaurioita pääsisi mahdollisimman vähän syntymään. Eli ei ole tutkittu ja teknisesti erilaisia ratkaisuja hyvin monipuolisesti pystytään toteuttamaan ja innovatiivisuus ja oma tahto rajaa oikeastaan ainoastaan ja ainahan ne henkilöt, jotka on näitä aiemmin tehnyt tai sitten ollut mukana tekemässä tai jälleenmyyjät, niin niiltäkin löytyy hyviä vaihtoehtoja ja Jarmo Lappeteläinen on ainakin yksi henkilö, joka on ollut tässä kehitystyössä mukana Hiab Cargoteciltä, niin heiltä löytyy hyviä ajatuksia ja toinen on suunnitteluinsinööri Mika Rusi ja heiltä kanssa pystyy sitten vinkkiä kysymään. Yes, kuulostaa järkevältä, että se suojataan, niin siinähän säästää myös henkilötyövoimaa, joka ei tarvitse ketään laittaa suihkun kanssa sinne jäähyttelemään sitä laitteesta. Kyllä vaan, jos mietitään, että sinne laitetaan 3.9 letku hydraalijatkeen sisälle, jonka kautta se vesi kuljetetaan sinne kouralle, niin vesivirtaamathan kyllä riittää. Että sinne jää vielä 150 litraa pyöreästi niin kuin reserviksi siihen suojasumun käyttöä ajatellen, jos näin halutaan toteuttaa. Jos pyöreästi lasket 300 litraa minuutissa, pystytään sitä työjohtoa pitkin se vesi kuljettamaan sinne kouran ja kouran ympäristölle. Yes, kiitoksia. Tässä oli minun kysymykset tällä hetkellä ja katsotaanpa yleisöstä ei ole noussut lisää kysymyksiä. Kovasti kiitoksia tästä
webinaarijaksosta. Kuten oli jo mainittu, tämä oli viimeinen webinaarijakso tähän webinaarisarjaan. Lähestulkoon